vielä siellä päällä. Joo, eli hei, tervetuloa kaikille tähän Aineeton kulttuuriperintö- ja museotyövebinaariin. Tämä on Museoviraston ja Museoliiton yhteistyössä toteuttama webinaari, eli Merisalon Emilia täällä puhuu nyt alkuun, eli työskentelee Museoliitossa koulutus- ja kehittämisasiantuntijana. Ja sitten meillä on Museovirastosta Marsion Leena mukana nyt täällä myös. Haluuko Leena sanoa moikka? No joo, Leena voi esittäytyä sitten. Huomenta vaan kaikille lämpimästi tervetuloa. Lähdin tässä vielä luentokaverilleni soittelemaan, että nähdään hetken päästä. Joo, no niin, hyvä. Joo, eli hei tosiaankin, meillä oli pari viikkoa sitten ensimmäinen Aineeton kulttuuriperintö- ja museotyövebinaari, jossa käsiteltiin sitten tätä aineettoman kulttuuriperinnön käsitettä ja sitä, että miten se aineeton kulttuuriperintö voi olla osa sitä museon strategiaa. Ja nyt sitten meillä on tänään tämä toinen kerta, jossa sitten perehdytään tarkemmin yhteisöihin ja sitten tähän nykydokumentointiin ja kokoelmatyöhön. Ja moni tuossa kyselikin, että haittaako, että ei ollut siinä viime webinaarissa, niin ei haittaa yhtään, että meillä on nyt uudet aiheet tänään ja sen vanhemman webinaarin tosiaankin näkee YouTubesta, että jos haluaa jälkikäteen katsoa. Ja sen vielä sanon nopeasti tähän alkuun, että me aloitettiin tosiaankin Museoviraston kanssa suunnittelemaan tätä webinaareja viime keväällä yhteistyössä itse asiassa eri museoiden kanssa, ja nyt sitten saatiin toteutettua tämä tähän syksyyn, niin tämä on ollut tosi hyvä ja tarpeellinen koulutus. Joo, mutta hei, katsotaan nopeasti tuo päivän ohjelma. Eli meillä on tämä alkupäivä keskitytään näihin yhteisöihin ja siihen, että miten voi sitä yhteistyötä tehdä niiden eri yhteisöjen kanssa. Eli meillä on Leena Marsio Museovirastolta ja sitten Kansanmusiikki-instituutin johtaja Matti Hakamäki aloittelee päivän. Sitten päästään kuulemaan vähän kuulumisia Suomen museokentältä, museoista ja yhteistyöstä yhteisöjen kanssa. Että siellä on Suomen kansallismuseosta Maria Ollila kertoo meille ja yhdestä esimerkistä, ja sitten Varkauden museoista Hanna-Kaisa Melaranta. Sitten meillä on siinä tauko, jonka jälkeen meillä on sitten Shaana tuolta Intangible Cultural Heritage-projektista kertomassa vähän yhteisöistä ja sitten kokoelmatyöstä. Ja Shanan puheenvuoron jälkeen meillä on kommenttipuheenvuoro. Meillä on Tako-verkostosta siellä Kirsi Ojala ja Reetta Lepistö sitten kommentoi tätä Shanan puheenvuoroa vähän suomalaisen museotyön ja nykydokumentoinnin näkökulmasta. Sitten pidetään taas lyhyt tauko ja sitten meillä on nykydokumentoinnista ja elävästä perinnöstä 2 esimerkkiä. Että meillä on Seija Haal Suomen käsityön museosta ja sitten Kristina Langenauer tuolta Vantaan taidemuseo Artsista kertoo sitten vähän tarkemmin performanssitaiteen tallentamisen haasteista. Ja sitten on vielä loppuun varattu aikaa päätöskeskustelulle ja 12.30 meillä loppuu tuo webinaari. Joo, ja nopeasti vielä webinaarikäytännöistä, eli mielellään voisitte pitää ne mikrofonit ja kamerat poissa, tai pois päältä sen aikaa, kun joku pitää esitystä. Ja sitä omaa nimeä, joka näkyy muille, niin voi muokata sieltä, kun avaa sen participants-listan ja valitsee oman nimen kohdalta sen more ja sitten painaa rename, niin voi muokata sitä omaa nimeä ja voi vaikka sen oman nimen perään laittaa vielä oman organisaation, niin sitten nähdään vähän, että mistä päin meillä on täällä porukkaa mukana. Kommentteja ja kysymyksiä voi kirjoittaa chattiin ihan milloin tahansa. Ja viestin saajaksi kannattaa valita everyone, jolloin se viesti menee kaikille. Ja jos teillä on esimerkiksi jotain ongelmia jonkun kanssa tässä kohtaa, jonkun äänen kanssa tai jotain, niin voitte laittaa myös mulle tai Leenalle suoraan siellä chatissa viestiä. Ja sitten niitä kysymyksiä voi esittää myös äänen kautta, eli voi laittaa sitä mikrofonia päälle sitten, kun on kysymyksille aikaa, niin siinä kohtaa voi sitten laittaa sen mikin ja kameran päälle.
Ja vielä jos teillä on äänen kanssa jotain ongelmia, niin siellä alhaalla on tuo mikin kuva, pitäisi näkyä teille kaikille, niin siitä kun painatte siitä ylöspäin osoittavasta nuolesta, niin sieltä pystyy testailemaan ääniä ja kokeilemaan, että saatte toimimaan. Ja sellainen tieto tässä vielä kaikille alkuun, eli tämä webinaari tallennetaan ja tämä tulee näkyviin sinne Elävän perinnön YouTube-kanavalle sitten jälkikäteen. Mukavaa webinaaria kaikille. Mun puolesta mä lopetan tuosta ton näytön jakamisen. Joo. Meillä olisi Leena nyt seuraavaksi ohjelmassa se kotitehtävän kotiläksy. Joo, kyllä. Mä voisin jakaa sen verran näyttöä. Joo, ja me voisin ihan sanaa kertoa, koska kaikkihan ei ollut sillä viime kerralla eikä saanut kotiläksyä, niin nyt ei sitten tule muistutusta, jos ei ole kotiläksy tehtynä. Mutta kerrotaan, että se liittyy Elävän perinnön inspiraatiokortteihin. Eli me ollaan tosiaan pari vuotta sitten niin museovirastossa niin saimme teiltä museopostilistan kautta niin 69 esimerkkiä siitä, että minkälaista aineettoman kulttuuriperinnön työtä Suomen museoissa tehdään, ja niistä tehtiin 40 tällaista korttia. Tässä on nyt yllätys, ihan sattumalta Suomen kansansoitin museon elävä kaustislaisen viulunsoittoperinteen näyttely, josta puhummekin kohta lisää, niin 40 tällaista inspiraatiokorttia. Nämä löytyy sähköisenä tuolta verkosta, ja käykää ihmeessä tutustumassa. Myös tuntuu, että nämä on nyt niin kuin paras työkalu, mikä me ollaan niin kuin tässä Aineeton ja museot -yhdistelmässä saatu tehtyä. Nämä hienot on, kiitos vaan Helsingin kaupunginmuseon painamat. Me ei olla itse vielä näitä painettu, mutta nämä löytyy verkosta. Ne saa kukaan vaan käydä printtaamassa sieltä ja virittää sinne museon kahvihuoneen pöydälle ja ruveta leikkimään ja miettiä, että mitäs meillä juuri voisi keksiä uutta aineettoman kulttuuriperinnön tekemistä. Mutta nyt meillä oli siis läksynä, että mene sivulle, tutustu kortteihin. Laitan ihan just sen linkin sinne, kenelle asia on uusi. Mutta sitten piti kertoa, että mitä kävisi tekemään omassa museossa näistä inspiroituneena. Ja Emilia, nostasit sieltä joitakin esimerkkejä. Joo, tänne on tullut tosi kivasti näitä. No, täällä on esimerkiksi vuorovaikutteinen verkkomuistelu. Alueellisesti laajalla toiminta-alueella tarjoaa mahdollisuuden kohdata eri väestöryhmiä helposti. Yhteinen teema ja kiinnostuksen kohde yhdistää ja innostaa osallistumaan. Kulttuurihistoriaan sopii hyvin. Joo. Sitten museohiiren lelupäivä. Suunnitelmissa toteuttaa keväällä leikinpäivänä lelujen yöpyminen museossa sekä kerätä muistoja leluista. Haminan kaupungin museon rakennus on toiminut aikoinaan myös lelutehtaana hetken aikaa, joten siihen liittyvän aineiston kerääminen olisi myös kannattavaa. Joo. No sitten aineetonta teollisuusperintöä. Paikkakuntamme suurin työllistäjä on tehdas, jonka historiaa tulemme esittelemään olennaisena osana museomme perusnäyttelyssä. Perinteisen tutkimuksen ohella on tarkoituksena koota sekä eläköityneitä että nykyään tehtaalla työskenteleviä keskustelemaan ja kertomaan työtehtävistä ja tavoista, työkulttuurista, vapaa-ajan vietosta. Aiempina vuosikymmenen tehtaan vapaa-aikatoimisto järjesti hyvin aktiivisesti toimintaa. Joo. Tosi hyvältä kuulostaa. Ja tehdään sitten vielä niin, että laitetaan tämä sinne chattiin myös tämä kotitehtävän linkki, eli pääsette vielä itse sitten lukemaan näitä jos haluatte. Joo, kiitos kaikille. Mukava nähdä näitä. Me ollaan siis näitä kortteja nyt käytetty muutamissa työpajoissa niin Helsingissä ja Kotkassa ja Hämeenkoskella, ja vaikuttaa olevan siis tosi kiva setti, ja näissä on niin kuin paljon niin kuin kiinnostavia esimerkkejä eri puolilta Suomea erikokoisista museoista, ja käykää ehdottomasti tutustumassa. Minusta tuntuu, että nämä on semmoinen aika hyvä inspiraatiokorttipakka monenlaiseen toimintaan. Siellä on tosi kivoja projektiaihioita,
mitä voisi lähteä kehittelemään. Ja myös niin kuin meille tavallaan tässä aineettomatyössä, kun me ollaan pitkään tästä niin kuin puhuttu ja me on päässyt esitelmöimään tästä moneen tilaisuuteen, niin minusta tuntuu, että nämä on nyt semmoinen niin kuin tosi hyvä työkalu siihen, että miten tämä asia niin kuin vielä selkiytyy, että mistä tässä oikeastaan onkin kyse. Ja varmasti monella tulee niin kuin se havainto, että hei, tämä on ihan tuttu, että tällaista on nyt, kun tehdään, että tämä aineeton kulttuuriperintö on tätä, että ne on varmaan myös niin kuin voi olla semmoinen oivalluksen väline ja uuden kehittämisen väline. Joo, niinpä. Ja täällä on nyt esimerkiksi tuon Riisasta laitettu, että tallennusyhteistyötä yliopiston kanssa. Joo. Onko haluuko joku kommentoida osallistujista tai kertoa tarkemmin vielä omasta ideasta tai toteutuksesta? Nyt voidaan voi avata sitä mikkiä tai kirjoittaa chattiin kommenttia. No Katariina täällä, terve. Moikka. Voisin mainita. Nyt pätkäs Katariina. Kameran laittaa pois, kokeillaan toimisiko äänellä pelkästään. No niin, vieläkö pätkii? Nyt kuuluu. Hyvä. No, tämä oli mulle itse asiassa erittäin helppo tehtävä, koska idea tämmöistä tallennusyhteistyöstä on kytenyt jo useamman vuoden ajan. Ja heitin tämän tehtävän jälkeen nyt pallon sitten tuonne yliopiston suuntaan ja siellä innostuttiin kovasti, että katsotaan mitä nyt tulee, mutta itse ajattelin, että tässä olisi hyvä tehdä esimerkiksi täysin virtuaalinen verkkonäyttely, että mihin saadaan aineistoa niin kuin perinnettä keräämällä, mutta sitten myöskin hyödyntämällä museon kokoelmia. Mutta tämä on niin kuin hyvä konsepti ja oli hauskaa tavata niin kuin sama idea sieltä korteista. Kyllä, hauska kuulla. Kiitos Katariina. Joo, tosi mielenkiintoista. Mitäs vielä, tuleeko kommentteja tässä kohtaa? Ihanaa grillikulttuuria. Se on varmaan semmoinen, että siitä ei olekaan ollut puhetta, mutta ehdottomasti kuuluu niin kuin myös meidän elävään perinteeseen. Joo, Keski-Pohjanmaalla ja etenkin Kokkolassa grillikulttuuri on vuosikymmeniä ollut näkyvä osa paikallista ruokakulttuuria. Tärkeänä osana autogrillit. Pienet grillit alkavat kuitenkin olla yhä harvinaisempia pikaruokaketjujen vallatessa alaa. Lyhyt historiallinen katsaus, taustoutus, vanhoja uusia kuvia rakennuksista ja paikoista, ruokalistoista, toimijoiden ja asiakkaiden haastattelut. Painopisteenä grillillä käyminen, eli kokemukset grillillä käymisestä ja miten ne suhteutuvat muihin ruokailukokemuksiin. Joo, mahtavaa. Aivan voin pikkukaupunkilaisena, imatralaisena Epon grillin entisenä kävijänä niin samaistua tähän esimerkkiin. Joo, hei, kiitos kaikille tosi paljon. Näistä oli ihan mahtava lukea näitä, ja totta kai tänne saa vieläkin täyttää, jos nyt teille tulee mieleen jotakin, mitä haluatte kertoa, ja jaetaan tämä linkki vielä nyt uusillekin osallistujille, jos kaikilla ei vielä ole. Mä lopetan tuosta tuon näytön jakamisen. Meillä olisi Leena sitten, Marsion Leenan ja Matin puheenvuoro seuraavaksi vuorossa. No niin, onko Matti siellä langoilla? Haloo, Matti. Ainakin näkyy, Matti näkyy tuolla osallistujalistalla. Joo. Pieni hetki, se voi... No nyt. Hukkasin tänne itseni tänne bittiormaan. Anteeksi, pahoittelen. Se on piinallista ja ne on pitkiä sekunteja, kun haparoi sieltä. Hyvä, minkä välilehden takana olinkaan, kyllä. No niin. No mutta hei, lämpimästi tervetuloa ja onpa mukavaa, Matti, päästä siukaan tänään juttelemaan museoihin liittyvästä aineettoman kulttuuriperinnetyöstä ja erityisesti yhteisöjen näkökulmasta. Ja meillä on tänään jännä aamu siinä mielessä, että vaikka me ollaan tosi paljon
vuosien varrella puhuttu aineettomasta kulttuuriperinnöstä, niin tämän tyyppistä esitystä ei olla vielä pietty. Että katsotaan, muistetaan, että meillä on Matti puoli tuntia aikaa, ja että niin kuin, emme itsekään vielä tiedä, mitä tästä syntyy, mutta juttua meillä riittää. Ja toinen asia, päällä oleva tunnetila nyt tänä aamuna on varmaan riemu. Ajattelimme Matin kanssa jakaa teidän kanssanne salaisuuden, joka on puoliksi salaisuus, niin me ollaan eilen vähän vaille puolta yötä saatu tietoa siitä, että kaustislainen viulunsoittoperinne, niin sitä esitetään hyväksyttäväksi Unescon ihmiskunnan aineettoman kulttuuriperinnön luetteloon nyt kuukauden päästä. Eli aplodit nyt Kaustiselle jo tässä vaiheessa, ja tarkoittaa siis sitä, että siellä on tämmöinen arviointielin, evaluation body, joka suosittaa, että tämä lisättäisiin. Ja nyt sitten varsinainen päätöshän tulee vasta joulukuun puolesvälissä. Siellä on sitten 24 maan hallitusten välinen komitea, joka tekee sen päätöksen, mutta sanotaanko näin, että nyt laitetaan isompi vaihe silmää tässä viestinnän ja juhlistuksen valmistelussa, mutta paljon onnea Matti sinne Kaustiselle. Kiitos oikein paljon, ja tietysti ollaan tosi tyytyväisiä vielä tähän tämän päivän aiheeseenkin liittyen, niin me saatiin maininta nimenomaan tästä yhteisöjen osallistamisesta, ja tämä on ollut tämä muutamien vuosien prosessi, mikä täällä ollaan käyty, niin tosi opettavainen myös meille Kansanmusiikki-instituutissa, että mitä kaikkia mahdollisuuksia tässä yhteisöjen osallistumisessa on. Ja tietysti mukavaa, että se myös tässä niin kuin on ollut tämmöinen konkreettinen projekti, jonka kautta siihen on päässyt käsiksi. No kyllä, että ollaan niin kuin aivan asian ytimessä päässä oikein niin kuin mehustamaan tätä nyt tänä aamuna, mutta tosiaan siellä on siis 50 hakemusta arvioinnissa, vai onko peräti 60 tänä vuonna, ja siellä on siis kourallinen faile, jos todetaan, että tämä on tämmöinen good example, että erityisen hyvin tehty hakemus, ja Kaustinen kuuluu tähän pieneen porukkaan, ja erityisesti juuri tästä yhteisöön osallistamisesta, että meillä on nyt, kuulkaas, aikamoinen kansainvälisen tason huippuasiantuntijayhteisöön osallistamisessa langoilla. Mutta nyt riittää selkää taputtelu, Matti, ja nyt laitetaanko diat pyörimään ja lähdetään eteenpäin. Jos sinä jaat sieltä. Joo, mä jaan ihan pikkuhetki, menee varmaan 20 sekuntia. No niin, mutta hei, miepäs esittele itseni ja esittele sinä sit itsesi. Eli tosiaan minä olen Marsion Leena ja museovirastossa erikoisasiantuntijana. Ja me olen 7 vuotta nyt siellä ollut töissä ja hoitanut alusta saakka tätä aineettoman kulttuuriperinnön sopimusta. Ja työ on ihan hurjan innostavaa, ja tämä on niinku ihanaa, että aina tulee niinku uusia vaiheita. Et mä itse saan olla ihan sieltä nollasta lähtemässä ja tutkimassa, että miten tätä muualla maailmassa tehdään ja miten tätä Suomen pitäisi tehdä. Ja me työskentelen museovirastossa siellä museoalan kehittäminen yksikössä, ja minun kollegat on varmasti tosi tuttuja suurelle osalle teistä. Ja vaikka en itse ole museotaustainen, vaan on itse asiassa Sibelius Akatemiasta kulttuurihallinnon maisteri, niin siinä omassa työarjessa ja kollegoiden puheissa niin tietysti museoala pyörii niin kuin tiiviisti, ja sikäli me ollaan varmaan niin kuin koettu, että meillä on erityinen niin kuin into ja velvollisuus erityisesti niin kuin saada Suomen museokenttää aktiivisesti tähän työhön mukaan, ja paljon ollaankin päässyt niin kuin puhumaan ja tiedottamaan, ja museopostilistasta niin toivottavasti niin niitä minunkin viestejä bongailette, mutta tämä nyt Museoliiton kanssa tämä koulutus on meille niin kuin tosi hieno juttu. Nyt nämä kaksi aamupäivää tässä, että ollaan päästy sitten niin kuin syvemmälle pureutumaan ja tuomaan ennen kaikkea esiin sitä osaamista, joka Suomen museokentällä tässä jo on. Mutta Matti, esittäydytkö sinä? Joo, näkyykö tämä esitys oikein meillä etusivu? Hyvältä näyttää. No niin, hyvä. Eli Hakamäen Matti ja Kaustisella meidän toimipiste on Kansanmusiikki-instituutin johtaja ja vedän myös tallari kansanmusiikkiyhtyettä. Ja meidän toiminta on edistää kansanmusiikkia, sen harrastamista ja tehdään sitä tosi monella eri tavalla. Ja nyt tosiaan viime vuodet ollaan sitten oltu näissä Unescon pyörteissä. Meidät on akkreditoitu tälle Unescon 2003 sopimukselle, eli aineettoman kulttuuriperinnön suojelusopimukselle. Ja ollaan kovasti tehty töitä siellä parissa ja opiskeltu tätä tämänkin päivän aihetta, eli tätä yhteisöjen osallistamista, ja oikeastaan löydetty siitä todella paljon positiivista asiaa, ja tosi mukava olla täällä. Kiitoksia kutsusta, ja
ei voi oikein sanoin kuvata, miten tärkeänä mä pidän tätä tämän päivän aihetta, että nimenomaan nämä oikeastaan on ollut mulle tämmöinen sydämen asia, että miten saadaan nämä meidän länsimaiset muistiorganisaatiot saataisiin tämän elävän perinnön asialle, että mä koen, että tässä on tosi iso tehtävä, joka kestää varmaan kymmeniä vuosia, ja me saadaan tällä niin kuin kulttuurille ja kulttuuriperinnölle hienosti lisää vaikuttavuutta ja asemaa yhteiskunnassa. Kyllä, ja museot ihan valtava resurssi, niin kuin jos miettii, että miten hieno elävä, toimiva, ammattimainen ja myös niin kuin vapaaehtoisten museoiden joukko meillä Suomessa on, niin on niin kuin kyllä todella tärkeää, että tämä asia tulee siellä esiin. Mutta mennäänkö eteenpäin, ja me otan tähän muut alkuun niin ihan pari slaidin verran kertausta viime kerrasta, osaksi täällä on nyt niin kuin uusia ihmisiä mukana, niin näistä määritelmästä vielä, että mitä tämä aineeton kulttuuriperintö nyt onkaan, ja siellä on niin kuin tällainen, nämä on kaikki määritelmät sieltä UNESCO-sopimuksesta, käytäntöjä, kuvauksia, ilmauksia, tietoja ja taitoja. Niihin liittyy toki erilaisia aineellisia asioita, esineitä, tiloja, näin poispäin, mutta sellaisia, jotka yhteiset ryhmät ja myös niin kuin yksilöt niin tunnustaa osaksi kulttuuriperintöä, ne siirtyy sukupolvelta toiselle, niitä uudistetaan, myös tunnustetaan omaksi osaksi. Tämän päivän keskustelussa nyt Matti kanssa niin meillä on erityisesti nyt tämä yhteisöjen käsite, ja siinä UNESCO-sopimuksessa ajatellaan, että kaikki ne ihmiset, jotka osallistuu tämän perinteen harjoittamiseen tai siirtämiseen tai pitää sitä osana omaa kulttuuriperintöään. Eli ketkä olitte mukana, niin muistatte sen semmoisen niin kuin tämmöisen kehämäisen tai sipulimaisen kaavion, joka minulla oli niin kuin mukana, että jos vaikka Kaustisen porukkaa ajatellaan, niin varmaan siellä on niin kuin ne kaustislaiset viulusoittajat, niin kuin se kova ydin siellä. Mutta sitten siinä niin kuin seuraavalla kehällä on niin kuin ne kaikki muut ihmiset, jotka siellä Kaustisella asuu, tai vaikka ei viulu soittaskaan, niin silti on niin kuin osa sitä yhteisöä, käy siellä paikallisessa baarissa, niissä jameissa tai siellä huoltsikalla tai harrastaa tanssia tai käy niissä konserteissa. Ja sitten ihan siellä uloimmalla, niin siellä voi olla vaikka kaikki se porukka, joka nyt pitkin Suomea näppärikursseille osallistuu tai menee sinne Kaustisen festareille tai parina viime vuonna seurannut tuolta verkon kautta virtuaalikaustista tai näin. Niin tämä on niin kuin tosi iso tämä yhteisön käsite tässä sopimuksessa. Ja sitten kolmanten vielä tämä suojeleminen ja safeguarding on se englanniksi se termi. Vaaliminen on ehkä parempi, mutta se nyt tuli suomennettua sitten suojelemiseksi. Et suojelemisessa helposti on semmoinen, että vähän laitetaan vitriiniin ja niin kuin näin, mutta tässä on niin kuin se elinvoimaisuuden varmistamiseksi tehdyt toimet, eli pidetään huolta, että se nyt vaikka sitä saunomista niin voitaisiin tehdä vielä 100 vuoden päästä tai osata sillä kaustislaisella tyylillä vielä soittaa viulua tai näin. Mutta siellä on valtavasti sellaisia, niin kuin, että mitä se nyt on, niin tallentaminen, tutkimus, määrittäminen, säilyttäminen, vahvistaminen, niin täällä on niin kuin tosi paljon sellaisia asioita, jotka myös sinne niin kuin museotyökenttään tulee. Mutta tällaiset, ja sitten siinä seuraavalla dialla, niin Matti, minulla taisi olla vielä nyt nämä osa-alueet. Et sieltä meidän eläväperinnön wikiluettelosta, niin siellähän meillä on nämä teema-alueet. Eli nyt kun kuulkaa tässä, niin ensimmäistä kertaa niin Unescolle tehdään raporttia siitä, että miten aineetonta kulttuuriperintöä Suomessa suojellaan, niin kyllä on kerrottavaa, että mitä tapahtuu meidän juhlaperinteissä tai esittävissä taiteissa, suullisessa perinteissä, käsityötaidoissa, ruuan parissa, pelit, leikit, luonto. Ja vielä se maailmankaikkeus siellä niin kuin sokerina pohjalla, että työsarkamme ei ole aivan pieni tässä asiassa. Mutta iso asia, ja sitten kun miettii, että mitäs ne on nyt ne yhteisöt, mitä tähän liittyy. Otan nyt vaikka tuon keskimmäisen kuvan, kuulkaa, siellä on nyt kesäteatteri. Niin meillä on siis Suomessa niin 1 miljoona ihmistä, jotka menee kesällä teatteriin silloin, kun on normaali kesä. Et vaikka eivät ollenkaan kävisi teatterissa, niin kesällä sinne mennään. Niin se on ihan huima luku ja valtava iso yhteisö. Okei, Matti, mitä sieltä sitten tulee? Joo, mä jatkan tästä. Toi on tosi tärkeä. Leena puhui tuosta raportointiprosessista, mikä nyt on ollut käynnissä, ja siinä on ollut tosi hieno huomata, että tämmöinen niin kuin tunnistaminen edelleen, että se työ ei ole vielä niin kuin lopussa, että me ei vielä oikeastaan edes tiedetä, että mitä Suomessa, minkälaista elävää perintöä kaikkea on, ja nämä uudet käsitteet ja määritelmät ja yhteisöjen ajatukset, että mitä kaikkea yhteisöjen
elämään kuuluu, niin ne ei ole mitenkään yksiselitteisiä. Eli vielä toi tuommoinen niin kuin tunnistaminen, että mitä elävää perintöä minun paikkakunnallani on, tai mitä elävää perintöä, mikä on ihmisille merkittävää ja mikä on tärkeää, niin se ikään kuin se tunnistamisprosessi on tosi tärkeä, ja se jatkuu niin kuin ainiaan varmasti, että se on hyvä semmoinen yksittäinen ajatus pitää mielessä, mutta tämä sopimus aineettoman kulttuuriperinnön suojelusta 2003 valmisteltu ja 2013 Suomi on sen allekirjoittanut. Ja tämä on aika radikaali, meillä Kaustisella varsinkin ja itsellä vahvasti sellainen näkemys, että tämä on niin kuin tuonut ihan uuden ajattelumaailman tähän kulttuuriperintöpolitiikkaan ja siihen työhön, mitä me tehdään muistiorganisaatioissa ja kulttuurijärjestöissä ja vaikka taiteen ja monen muunkin yhteiskuntaelämän niin kuin osalta. Ja millä tavalla tämä on erilainen, niin nimenomaan, että tässä aineettoman kulttuuriperinnön käsitteessä, joka on siis tästä oikeastaan voidaan sanoa, että johdettu tästä sopimuksesta, se ei ole siis mikään tieteellinen käsite tai tämmöinen niin kuin ikään kuin tosi oleva siinä mielessä, vaan kyse on niin kuin valtioiden välisestä sopimuksesta, missä on sovittu, että aineeton kulttuuriperintö tarkoittaa tällaista asiaa. Ja sitä kautta, kun siihen on melkein 200 maata globaalisti sitoutunut, niin sitten meillä on ikään kuin yhteinen kieli ymmärtää asiaa ja puhua ja myös sitten tehdä toimenpiteitä sen suojelemiseksi. Niin mitä tässä aineettomassa kulttuuriperinnössä sitten on semmoista niin kuin radikaalia tai uutta, niin nimenomaan tämä yhteisöjen keskeinen asema. Ja se varsinkin länsimaisessa yhteiskunnassa ja ehkä erityisesti Suomessa meillä on tämmöinen sivistyksen korostus ja arvostus ollut huipuissa ja meidän tai on edelleen huipussaan ja meidän historia ikään kuin vähän määritellyt sitä meidän perinnetietoisuutta sillä tavalla, että me ollaan niin kuin haetaan ehkä monesti tuolta kansainväliseltä areenalta ne niin kuin tavoitteet, mitä me meidän kulttuuri- ja taide-elämällä haetaan ja ne omat perinteet ei ole ehkä niin semmoisia niin kuin tulevaisuuteen tähtääviä ollut niin kuin perinteisesti tai yleensä mitä Suomessa on ymmärretty. Ja siihen kuuluu vahvasti se, että me ollaan niin kuin ajatellaan monesti edelleen hyvin asiantuntijakeskeisesti, eli että asiantuntijat on ne sitten professoreita tai amanuensseja tai instituutin johtajia, niin me niin kuin ikään kuin määritellään, että mikä perinne on tärkeää ja miksi sitä pitää suojella ja näin. Ja sitten me ollaan myös ajateltu sillä tavalla, tai ajatellaan monesti, että mitä vanhempi sen parempi, ja ikään kuin se historia on tietysti tärkeä, ja sitä ei koskaan saa pyyhkiä pois, ja se on ikään kuin se meidän oppimispolttoaine, mitä me elämässä voidaan käyttää, mutta että se monesti ajatellaan, että se historia niin kuin on ainoa asia, joka sitten määrittelee sitä ikään kuin arvoa. Ja tässä aineettoman kulttuuriperinnön käsitteistössä, niin siellä siirrytään pois tästä asiantuntijahistorian keskeisyydestä ja mennään tänne ikään kuin yhteisöjen määrittämispuolelle. Mitä sitten käytännössä tämä tarkoittaa, niin ainakin täällä omassa työssä on vahvasti sitä mieltä, että tämä niin kuin kehittää näitä meidän työtapoja. Me päästään paremmin siihen tavoitteeseen, esimerkiksi meidän tapauksessa edistää suomalaisen kansantanssin ja kansanmusiikin harrastamista. Ja tässä on todella paljon niin kuin uusia ja tapoja ja mahdollisuuksia kehittää sitä käytännön kulttuurityötä. Mikä tässä on myös positiivista on se, että tämä antaa ikään kuin kiinteämmän yhteyden tämmöiseen niin kuin hyvinvointikeskusteluun tai yhteiskunnan vakauskeskusteluun, koska tässä ikään kuin myös haetaan niitä identiteettejä, mitä yhteisöillä ja yksilöillä on, joilla sitten ikään kuin sitä hyvää elämää eteenpäin viedään ja toisaalta sitten turvataan maailman rauhaa tai mitä tahansa positiivista kehitystä. Matti, jos saan ihan muutama huomio tähän niin kuin tehdä, että tuohon loppuun niin kuin erityisesti, että jos miettii tätä omaa työtehtävää, niin jotenkin minusta on niin tärkeää ollut tässä omassa työssä, että ei ole niin kuin, että on kulttuuriperintöjä tai kulttuuriperintö ja siellä jossain se aineeton kulttuuriperintö, joka yrittää ruveta pitää niin kuin ääntä, että hei, tämäkin on tärkeää, että ennemmin me niin kuin haluaa ajatella, että kun kyse on niin kuin ihmisistä, niin tässä ollaan oikeastaan niin kuin hyvinkin kaikenlaisen niin kuin yhteiskunnallisen kehittämisen keskiössä ja erityisen innostuneitahan me ollaan oltu tuosta kestävän kehityksen tematiikasta,
koska niin kuin mehän olemme sitä vaikutusta tekemässä. Ja sitten toinen asia, niin ylipäätään tähän yhteisöjen osallisuuteen, voimaantumiseen, niin sehän on niin kuin vahva liike tällä hetkellä, ja tietysti niin kuin Faron puiteyleissopimus kulttuuriperinnön yhteiskunnallisesta merkityksestä, jonka Suomikin on ratifioinut, niin nimenomaan niin kuin vahvistaa tätä, että näähän on niin kuin synkassa. Ja myös se, miksi minusta on ehkä niin kuin ollut Suomen museokentän kanssa niin mukava tehdä yhteistyötä, ja tätä keskustelua on myös helppo käydä, niin kyllähän meillä niin kuin se yhteisöjen osallisuus on niin kuin tosi vahvana ollut ja erityisesti niin kuin viime vuosina vahvistunut. Että tässä mennään niin kuin kaikki mun mielestä tietyllä tavalla niin kuin samaan suuntaan. Hyvä, se holistinen ajatus on todella tärkeä, eli se, että onko se aineetonta vai mitä kulttuuriperintöä, niin loppujen lopuksi ne ei ole ehkä niitä merkittäviä asioita, vaan se on ikään kuin ihmisten identiteeteistä ja siitä, mihin me niin kuin samaistutaan. Yhteisöt määrittelee muun muassa, mitä ilmiö sisältää, miten se yhteisö rajataan ja määritellään. Ja nämä kaksi ensimmäistä asiaa on oikeastaan ne tärkeät, esimerkiksi mitä täällä Kaustisella on niin kuin kamppailtu näiden kahden kysymyksen kanssa, ja tullaan varmaan kamppailemaan seuraavat 100 vuotta, koska kysehän on siitä, että käsitykset niin kuin muuttuu, mutta tässä se tärkeä huomio on sitä, että sitä ei asiantuntijat määrittele, että ilmiö sisältää vuosisataisen soittotyylin, johon kuuluvat nämä korukuviot, niin sillä tavalla se ei mene, vaan aina se yhteisö määrittelee, uudet sukupolvet määrittelee, että mikä on heille tärkeää siinä soitossa. Vaikka se sitten se viulunsoitto muuttuu joskus banjon soitoksi, niin sitten se yhteisö, jos se on sit oikeasti sitä mieltä, niin sitten mennään sillä. Ja se on tärkeä asia, ehkä nyt huono vähän käyttää tuommoista niin kuin radikaalia esimerkkejä, se ehkä vaan sekoittaa tätä kuvaa pahoittelut siitä, mutta että kuitenkin se ajatus on siinä, että yhteisö itse määrittelee. Mitä piirteitä pitää suojella, mikä siinä on arvokasta ja miten siitä saa hyötyä esimerkiksi taloudellisesti, niin se myös tässä, niin kuin Leena mainitsi Faron sopimuksessa erityisesti, niin myös otetaan vahvasti kantaa siihen, että yhteisöllä on myös niin kuin oikeus taloudellisesti hyötyä näistä asioista, että kyse ei ole tämmöisestä niin kuin asiantuntijan vitriiniin laittamisen tavasta ainoastaan. Ja miten se sitten siirtyy eteenpäin, miten uudet sukupolvet tai naapurikylän ihmiset sitä oppii. Nämä on ikään kuin kaikki yhteisöjen takana. Matti, jos sen verran niin tähän lisää, niin oikein hyvä niin taas kysymyslista. Ja meillähän niin yksi niistä harvoista ihan velvoittavista asioista tässä sopimuksessa on tämä aineettoman kulttuuriperinnön yhteisölähtöinen luettelointi. Ja tuon wikiluettelon tuonne chattiin linkkasinkin, jos se on jollekin vielä niin uusi, niin meidän tehtävänä niin valtion tulee tehdä näkyväksi sen rajojen sisällä olevaa aineetonta kulttuuriperintöä. Ja meillä on se 180. Esimerkkiä nyt 250 eri toimijataholta, ja se on hirveän hieno määrä, mutta käykääs klikkaamassa omaa maakuntaanne tai omaa aihealuetta, niin nopeasti huomaatte, että paljonhan sieltä vielä puuttuu. Mutta tavallaan, että tämä luettelointikin, niin siinä on niin kuin ajatuksen, että se on niin kuin ensimmäinen askel tämmöisessä niin kuin perinteen suojelussa, että tullaan tietoisiksi siitä, että hei, mistä tässä meidän perinteessä on oikein kyse. Ja sen takia myös niin kuin haluan kyllä museoita tälläkin kerralla niin kuin rohkaista siihen, että on se sitten teidän niin kuin paikallinen tai alueellinen perinne, tai sitten jos olette niin kuin jostakin valtakunnallisesta erikoismuseosta, niin mikä se teidän ala on, että tietyllä tavalla tätä luettelointia voi myös käyttää niin kuin semmoisen keskustelun virittäjän, että hei, mistä meidän perinteessä on kyse, ja miten tätä pitäisi suojella, koska kuitenkin myös se museon niin kuin työ tässä niin liittyy siihen, että miten se voisi, niin kuin, tai se aineettoman ja Unescon sopimuksen näkökulma on se, että miten museo voi tukea sitä elinvoimaisena säilymistä? Sitten käytännön tasolla vielä enemmän tähän museoiden rooliin. Miten tunnistaa elävän perinnön ilmiöt, eli tämä tunnistaminen ja edelleen tuo wikiluettelo on siinä tosi hyvä työkalu saada ikään kuin kokonaiskäsitystä ja sitten pureutua aina semmoiseen niin kuin yksittäisempiin perinneilmiöihin ja tarkastella, että mikä siellä se yhteisön näkökulma siitä kulloinkin on ja mikä se museon rooli voisi olla. Mutta pelkästään se tunnistaminen, niin se on jo iso kulttuuriteko. Sitten perinteen siirtyminen tietysti, myös museot voi olla mukana siinä. Varmistetaan, että se on mahdollista sitä perinnettä siirtää sukupolvelta toiselle. Ainahan yhteisö ei halua edes tehdä näin, ja silloin ikään kuin
kyse ei ehkä ole semmoista elävästä perinnöstä, mitä pitäisi niin kuin pakolla jatkaakaan, mutta että jos yhteisöllä on semmoinen halu, että se jatkuu se perinne, niin sitä pitäisi niin kuin niitä mahdollisuuksia turvata, ja museot ihan hyvin pystyy tässä olemaan monessakin mielessä mukana. Yleistä tietoisuutta, yleistä arvostusta, museoilla tärkeä rooli. Sitten tämmöinen törmäyttäminen, ikään kuin eri perinneilmiöiden törmäyttäminen. Meillä on paljon hyviä kokemuksia täällä Kaustisella siitä, miten me ollaan eri perinteen harjoittajia ja myös sitten asiantuntijoita, jotka tekee töitä eri perinteiden parissa, on ne sitten valtakunnallisia tai kansainvälisiä, niin siitä, että niitä niin kuin törmäyttää keskenään, niin huomaa oikein näkee, miten siellä rupeaa kipunoimaan, että meillä on tämmöinen näppärimetodi, että täällä lapset innostuu tästä näin, niin sitten yhtäkkiä Kukkolan koskikalastajat niin kuin miettii, että no mikäs meidän, että miten me voitaisiin saada se samalla tavalla tehtyä, ja sitten päinvastoin, että me opitaan ikään kuin heidän tavoistaan niin kuin pitää sitä perinnettä elävänä, niin todella mielenkiintoisia ja mun mielestä tärkeä pointti. Ja just museot, muistiorganisaatiot pystyisivät helposti niin kuin roolittamaan sitä omaa työtänsä tähän suuntaan. Joo, liputan Matti täällä kanssa tuon törmäyttämisen puolesta. Minusta tuntuu, että se on ollut, kun silloin 7 vuotta sitten miettii, että no hetkinen, mikäs tämä on tämä ilosanoma, jota museovirastosta voi nyt tämmöinen 13-sivuinen kansainvälinen sopimus käydä leyhytellä, että meillä on ratkaisut, kuulkaa täällä. Niin vaikkei meillä olisi ratkaisuja, niin minun mielestä se työ, minkä minä olen itse kokenut merkityksellisimmäksi tässä matkan varrella, niin on just se, että tuodaan niin kuin erilaisia yhteisöjä, erilaisia ryhmiä yhteen. Et silloin kun tavallaan huomataan, että hei, tässä on nyt niin kuin sirkus ja virkkailu ja luonnosvaeltelu, että hei, meillä onkin tämmöinen yhteinen asia, ja itse asiassa kun me mennään sinne suojelutoimenpiteiden tasolle, niin meillähän onkin aika paljon niin kuin opittavaa toisiltamme, niin peukku törmäyttämiselle täältä. Hyvä havainne kuvaa yhteisöistä täällä välissä. Sitten Kaustisen näitä käytännön kokemuksia täältä meidän Kansanmusiikki-instituutista. Eli tosiaan meillä on 2 eri tämmöistä polkua, miten me ollaan tähän UNESCO-sopimukseen liitytty. Ja toinen on tämä, että meidät on akkreditoitu tälle UNESCO-sopimukselle tämmöiseen asiantuntija-asemaan, eli siellä on vajaa 200 kansalaisjärjestöä eri puolilta maailmaa, jotka on akkreditoitu asiantuntija-asemaan, ja se tarkoittaa, että me osallistutaan näihin kokouksiin, ja ollaan aika tiivisti itse asiassa mukana oltu sitten sen niin kuin erilaisissa kehittämisprosesseissa, ja sitten myös näiden 200 akkreditoituneen järjestön oma kattojärjestö järjestää aika paljon toimintaa, ja ollaan siinä oltu myös kovin aktiivisia tässä nyt viime vuodet. Oikeastaan 3-4 vuotta ollaan oltu sillain ihan niin kuin vahvasti tässä mukana. Ja sitten toinen polku, mikä meidät on sitonut tähän UNESCO-sopimukseen, on tämä paikallinen viulunsoitto. Kansanmusiikki-instituutti, me ollaan valtakunnallinen järjestö, meidän tehtävä on edistää koko Suomen kansanmusiikki, kansantanssiperinteitä. Mutta tietysti kun me ollaan täällä Kaustisella, ja tämä on kuitenkin tämmöinen niin kuin erikoinen ilmiö tässä elinvoimaisuudessa, tämä kaustislainen viulunsoitto, niin ollaan myös osallistuttu sitten tähän prosessiin ja saatu tästä paljon oppia sitten niin kuin muihin suojelumetodeihin ja tämän ikään kuin työn tekemiseen sitten myös muiden perinneilmiöiden kanssa. Osallistamisen ajatus on vahvana myös Suomen kulttuuriin liittyvissä strategioissa. Oikein, että kuuluuko se tähän diaan, mutta mä pidin hirveän tärkeänä, että ikään kuin tämä huomioidaan myös, että tämä yhteisölähtöisyys, tämä ei kuitenkaan ole mikään, se on itse asiassa ihan sama asia, mitä meillä niin kuin kulttuuristrategiat on täynnä tätä osallistamisen ideologiaa, ollut ainakin 10-20 vuotta jo. Kaiken maailman yhteiskehittämistä ja mitä ne onkaan ne sanot, mutta siinä on periaatteessa se sama ajatus, että se oikeasti oltaisiin hetki hiljaa ja kuunneltaisiin, että mitä itse ne NS-asiakkaat haluavat, että tehdään. Niin se on semmoinen elämänviisaus varmaan, mikä ylipäänsä kaikessa toimii, että kun maltetaan kuunnella aina vähän enemmän, eikä aina itse puhua päälle, niin siinä on semmoinen niin kuin tietty viisauden siemen. Aineettoman sopimus meidän Kansanmusiikki-instituutissa on kääntänyt päälailleen meidän työn arvopohjan, se on aika vahvasti sanottu, mutta me ollaan ajettu tämä aineettoman ideologia meidän museotyössä, meidän arkistossa, meidän julkaisuissa, meidän koulutuksissa, niin ollaan koitettu mahdollisimman paljon katsoa, että kuinka paljon me noudatetaan näitä prinsiippejä.
Ja tietysti iloksemme ollaan saatu huomata, ja no ehkä me nyt ollaan se aikaisemminkin tiedetty, että kansanmusiikkikenttä on siinä mielessä, kun me ollaan tälleen niin kuin harrastajalähtöisesti ja perinteenharjoittajalähtöisesti ja pelimanni ikään kuin sen kentän ääntä koko ajan yritetty vaalia, niin itse asiassa ei me loppujen lopuksi olla jouduttu hirveästi mitään toimintatapoja muuttamaan, mutta ehkä se on enemmän tätä kieltä, ja sitten ollaan niin kuin löydetty erilaisia metodeja, ja sitä metodologiaa, että miten voidaan sitä meidän suojelutyötä tehdä. Ja siinä tärkeänä on myös sitten tämä kansainvälinen kieli, että kun muut puhuu samaa kieltä, niin me pystytään oppimaan sitten myös sieltä. Matti, meillä on 4 minuuttia. Hieman kiirehditään. Joo, Kaustisen erikoisuus on siinä, että meillä on aika paljon erilaisia yksiköitä, että me ei olla pelkästään museo. Ja se näistä, jos yritetään oppia tästä Kaustisen esimerkistä jotain, niin se on tärkeää huomioida. Suomen kansansoitinmuseo, ollaan valtakunnallinen museo, meillä on aika laajat soitinkokoelmat. Nyt meillä on sitten uusi näyttely, joka on tämä kaustislainen viulunsoitto elävä perintönäyttely. Ja siinä prosessissa ollaan sitten tätä yhteisöjen osallistamista paljon tehty. Ja tässä on tämmöisiä niin kuin ikään kuin, että mitä asioita me ollaan pohdittu, että kuinka paikallinen me saadaan olla, kuinka valtakunnallinen, kuinka paljon nämä soittimet, jotka sitten taas osa asiakaskuntaa kiinnostaa, että he tulee tänne katsomaan meidän näyttelyä ja ei ole tyytyväisiä, kun ei näe tarpeeksi niitä niin kuin fyysisiä esineitä. Ja me puhutaan tästä elävästä perinnöstä, niin siinä ikään kuin on ollut kohtaanto-ongelmia. Asiantuntijanäkökulma, yhteisön ääni, asiakaslähtöisyys, elämykset. Ja tärkeää tämä on tämä roolitus aina, että meillä on se Kaustisen perinteen osalta se museon rooli on ehkä vähän kapea, koska meillä on myös festivaali ja instituutti ja muita organisaatioita tässä ympärillä. Jos meillä ei olisi näitä muita organisaatioita, niin se olisi paljon paljon vahvempia. Me voitaisiin periaatteessa museon nimissä tehdä näitä kaikkia suojelutoimenpiteitä. No mutta joo, emme myöskään halua sanoa ja väittää, että olisi jotenkin aina niin kuin helppoa. Että kyllä tähän liittyy monia erilaisia haasteita. Toisaalta niin kuin käsitteelliset haasteet, miten se elävä perintöyhteisöt määritelmää, minkälaisia ongelmia siellä on, minkälaisia ratkaisuja löydetään, kuka päättää ja millä perusteella näitä valintoja tehdään. Ja toisaalta sitten siellä toimeenpanossa on haasteita, kuka tekee ja mitä tekee, ja sitten myös se monitorointi ja evaluointi, miten onnistuminen määritellään. Mutta tähän loppuun nyt vielä muutamia näitä työkaluja, kun niitä luvattiin, niin otan tästä muutaman nyt tästä meidän niin kuin elävän perinnön työkalupakeista, ja yksi on tosiaan nämä elävän perinnön ringit, ja täällä on niin kuin meidän tapa tuoda erilaisia yhteisöjä yhteen tämän sopimuksen alla, ja tässä aineettoman kulttuuriperinnötyössä. Ja täällä on nyt niin kuin 4 tällaista eläväperinnön rinkiä, jotka on niin kuin varsinaisesti perustettu näille niin kuin aineettoman kulttuuriperinnön aloille. Ja sen lisäksi on syntynyt myös saunarinki ja limisaumavenerinki, jotka siis molemmat liittyy näihin Unescon hakuprosesseihin. Mutta nämä on niin kuin vaikka tuolla ylimmässä kuvassa tuo käsityörinki, niin tosi hyvä työkalu niin kuin siinä, että kun samaan pöytään saadaan niin kuin ne harjoittajat, yhdistykset, tutkijat, museotoimijat, yrittäjät, muutama kerran vuodessa tavataan, tehdään tapahtumia, hankkeita, julkaisuja, seminaareja, webinaareja, työpajoja. Ja nimenomaan on ollut niin kuin semmoinen, että miten tietyn alan ihmiset saadaan paremmin keskustelemaan keskenään. Ja menestys onkin, että kaikki on samassa pöydässä. Ja jos tästä joku kiinnostuu enemmän, niin meillä on semmoinen konseptipaperi rinkitoiminnan ABC, joka voi olla hyvinkin sovellettavissa. Sitten Matti, onko siellä seuraava? No joo, sitten meillä on ollut tämmöinen, itse asiassa siinä on just ollut kansanmusiikki ja kansantanssin rinki, ja Matti on ollut mukana siinä kehitystyössä, niin tämmöiset eläväperinnön kliniikat, eli me ollaan tuolla alan erilaisilla tapahtumissa ja festivaaleilla, ja myös tuolla Folklandia risteilyllä niin pidetty tällaisia klinikoita, mistä ihmiset voi tulla tällaiselle tunnin klinikalle ja siellä keskustellaan, kerrotaan ensin vähän tästä aineettomasta kulttuuriperinnöstä ja sitten otetaan käsittelyyn niin kuin heidän valitsemiaan aihealueita. Eli askel askeleelta mietitään, kuinka voidaan auttaa perinnettä säilymään elinvoimaisena. Tähän myös löytyy meiltä lisää materiaalia.
Ja kolmantena työkaluna niin taitaa olla tämä meidän kestävän kehityksen kompassi, laitan siihenkin kohta chattiin vielä linkin, niin erityisesti niin kuin se, että millä tavalla niin erilaiset aineettoman kulttuuriperinnön, mutta oikeastaan mitkä muut vaan yhteisöt, että jos teillä on niin kuin erityisesti kestävyyspohdinnassa siellä museoissa, niin tämä on semmoinen aivan mahtava niin kuin konkreettinen työkalu, jonka voi tuolta itse printata ja sitä voi käsissään pyöritellä ja käydä keskustelua siitä, että miten meillä voitaisiin sitten tätä asiaa viedä eteenpäin. Mutta laitetaan muutamat linkit tuonne vielä, ja Matti, siellä taitaa olla nyt sitten kiitosdia lopuksi. Sano sinä muutama sana tähän vielä. Joo, museoiden kannalta niin yhteisöt voi ottaa siihen näyttelytoiminnan tai museotoiminnan suunnittelun kehittämiseen, ja sitten toisaalta myös katsotaan se, että yhteisöt pääsee osalliseksi niistä tuloksista, eli on mahdollista sitten kuulla ja nähdä. Tämmöinen saavutettavuus eri ryhmille on myös tärkeää, ja vielä tämä elävän perinnön turvaaminen tuleville sukupolville. Mä vielä tuohon Leenan työkalulistaan haluaisin mainita, että meillä on Kansanmusiikki-instituutissa, me ollaan nyt aloittelemassa sellaista aineettoman kulttuuriperinnön asiantuntijaohjelmaa, missä nimenomaan tämä yhteisölähtöisiin tämmöisiin suojelumetodeihin niin haetaan näitä työkaluja, ja nimenomaan sillä tavalla, että ei pelkästään kansanmusiikin ja kansantanssin alalla, vaan yleisesti. Ja jos tulee jotain mieleen, niin saa ottaa yhteyttä, mielellään ollaan näissä prosesseissa mukana ja autetaan, jos meillä jotain sellaista roolia voi olla muidenkin kuin kansanmusiikin ja kansantanssin alalta. Yes. Me kiitämme lämpimästi, menimme 2 minuuttia yli ajalle ja huomaamme, että tuolla on kysymyskin, niin käydään Matti tuolla chatin puolessa, niin puolella vastaamassa, tai siihen voisit ainakin kommentoida, ja me voi vaikka mahdollisesti palata tähän sitten tuolla keskusteluasioissa myöhemmin, mutta kiitos tästä. Kiitos oikein paljon. Joo, hei, kiitos tosi paljon Matti ja Leena, kiva jos ehditte vastailemaan siellä chatin puolella Eerikille. Joo, hei, sitten meillä olisi seuraavan puheenvuoron aika, eli seuraavaksi päästään kuulemaan kuulumisia Suomen museokentältä, ja meillä olisi sitten Suomen kansallismuseosta amanuenssi Maria Ollila seuraavaksi kertoo siitä, miten aineeton kulttuuriperintö voidaan nähdä osana sitä kokoelmatyötä. Joo, moikka Maria. Moikka, mä yritän nyt avata tämän mun esityksen, katsotaan miten tällä kertaa käy. Ja toivottavasti kuulette mua, täällä pärähti peräti 2 lehtipuhallinta käyntiin tuossa ikkunan toisella puolella. Hyvin kuuluu. Sitten pistetään vielä esitys tilaan tää. Nyt sulla lähti kuva kokonaan pois. Joo, itse asiassa mä ajattelin, että mä laitan videon pois, kun mulla on paperiset muistiinpanot, niin katselen varmaan ihan väärään suuntaan koko ajan, kun missä kamera on. Joo, nyt ei vielä näy siinä esitystilassa. No nyt itse asiassa meni just siihen. No niin, onko nyt oikein? Joo, nyt on hyvä. Joo, ole hyvä. Kiitos Emilia. Ja hei vaan kaikille, mä oon Maria Ollila Suomen kansallismuseosta ja työskentelen amanuenssina ja vastaan nykyajan tallennuksesta ja dokumentoinnista. Ja viime aikoina me ollaan dokumentoitu erityisesti koronapandemian yhteiskunnallisia vaikutuksia ja kriittisten alojen näkökulmasta. Eli tähän aineistoon kuuluu esimerkiksi haastatteluja, jossa on kriittisten alojen työntekijöiden kokemuksia tästä pandemia-ajasta, eli osaltaan aineetonta kulttuuriperintöä tästä meitä kaikkia yhdistävästä kokemuksesta. Mutta nyt pieni johdanto näihin aiheisiin, mistä tulen kertomaan, eli aineeton kulttuuriperintö, miten se nähdään osana kokoelmatyötä. Mä kerron vähän esimerkkejä siitä, että miten aineetonta kulttuuriperintöä on tallennettu suoraan ja välillisesti Suomen kansallismuseon kokoelmiin ja miten eri yhteisöjen kanssa on tehty ja tehdään yhteistyötä aineettomaan liittyen. Ja voisi ehkä todeta, että kulttuurihistoriallisessa museossa työskennellään näennäisesti etupäässä aineellisen kulttuuriperinnön parissa, mutta samalla kuitenkin hyvin monitasoisesti aineettoman kulttuuriperinnön kanssa. Me voitaisiin ensin tehdä tämmöinen pieni katsaus aineettoman kulttuuriperinnön keruun historialliseen kontekstiin Suomen kansallismuseossa.
Ja mulla on tässä esimerkki suomalais-ugrilaisista kokoelmista. Samantyyppistä keruutoimintaa on ollut etnografisissa kokoelmissa ja myös kansatieteen kokoelmissa, mutta on tosiaan nyt suomalais-ugrilaisiin kokoelmiin liittyvä esimerkki. Ja tätä kokoelmaa hallinnoi mun kollega amanuenssi Anna-Mari Immonen, että jos tähän liittyen tulee jotain kauheita hankalia kysymyksiä, niin ohjataan ne suoraan hänelle. Suomalais-ugrilaisten kansojen parissa tehtiin systemaattisesti kenttätöitä eri alueilla, etenkin 1890-1910-luvuilla. Tämä oli ensin sidoksissa kielen tutkimukseen, eli kielitieteilijät oli kentällä ensin, mutta sitten siirryttiin tutkimaan myös esineellistä kulttuuria. Ja tätä aineistoa kerättiin vuorovaikutuksessa näiden kohteiden kanssa, mutta näkökulma oli kyllä ensisijaisesti näiden kerääjien, eli kielitieteilijöiden ja kansatieteilijöiden. Ja tässä keruussa oli määrälliset tavoitteet niin kuin keskiössä. Ja minkä tyyppistä aineistoa näistä keruista sitten syntyi, niin esimerkiksi kenttäpäiväkirjoja, kenttämuistiinpanoja, esineitä, valokuvia, ja sitten tietenkin tutkimusta näiden aineistojen pohjalta. Ja näiden aineistojen kontekstit on aika ohuet, mutta lähdeyhteisöt voisivat tulkita, uudelleen tulkita ja rikastaa näitä aineistoja, kunhan ne ovat saavutettavia. Tämä aineisto on museovirasto eri kokoelmissa, esineellinen aineisto museolla ja kuvat kuvakokoelmissa ja arkistoaineisto sitten arkistossa, eli ne on tallennettu ja kyllä löydettävissä kaikki. Tuossa oikealla näette tuommoisen puukauhan. Se on yhdeltä tämmöiseltä keruumatkalta hankittu. Sen käyttöaika on 1900-luvun alku ja se on nykyisen Marin tasavallan alueelta ja sen keräsi vuonna 1908 Albert Hämäläinen, joka tutki muun muassa näitä marilaisten häämenoja. Mutta tätä kauhaa käytettiin uhritoimituksiin ja sillä ammennettiin olutta tai hunajasta tehtyä juomaa tuohiastiasta. Eli tämä liittyy siis luonnonuskontoon, jota marit harjoittivat. Mulla on toinen esimerkki myös vielä näistä varhaisemmista aineistoista, joihin liittyy paljon aineetonta kulttuuriperintöä. Eli tässä on valokuva, se on I.K. Inhan ottama. Hän teki vuonna 1894 kuvausmatkan kielentutkija K.F. Karjalaisen kanssa Vienan Karjalaan ja kuvasi siellä asukkaiden elämää ja tapakulttuuria. Ja tämän kuvan tiedoissa on seuraavasti okahvia seni uraa kisaamassa eli pelaamassa noppaa. Eli hyvin tämmöinen oppikirjaesimerkki elävästä perinnöstä, liittyy siis peleihin ja leikkeihin. Siirrytään nyt vähän lähemmäksi nykyaikaa. Mä voisin kertoa teille lyhyesti siitä, että miten viime aikoina ollaan tallennettu elävää kulttuuriperintöä Suomen Kansallismuseon kokoelmiin. Eli tässä on esimerkkinä romanipukukulttuurin tallennusprojekti. Nykydokumentointejahan tehdään monimetodisesti ja useimmiten vuorovaikutuksessa tämän kohteen, eli esimerkiksi yksilön, yrityksen tai yhteisön kanssa. Mutta kun dokumentoidaan eri yhteisöjen kulttuuria ja elävää perintöä, niin pelkkä vuorovaikutus ei riitä, vaan tämä työ tulee tehdä yhdessä. Ja tämä on oikeastaan osa tämmöistä laajempaa museotyön dekolonisaatiokehitystä, jonka myötä esimerkiksi tunnistetaan ja sitten toisaalta myös puretaan haitallisia ja poissulkevia toimintatapoja. On tosi tärkeää tiedostaa tämä nykyajan tallennuksen historiallinen konteksti, mitä edellisessä diassakin vähän ehkä jo sivusin. Eli valtaosa tämmöisistä vanhemmista kokoelmista, joita yhä enenevässä määrin tarkastellaan nyt dekolonisaation näkökulmasta, niin on kerätty aikalaishankintoina ja usein samalla on ohitettu nämä esineiden alkuperäiset omistajat, heidän asiantuntijuus ja on myöskin suljettu heidät esineiden hallinnan ulkopuolelle. Mutta yhteisön elävään perintöön liittyvä asiantuntijuus on kuitenkin ja tietenkin sen jäsenillä eikä museoammattilaisilla eli meillä. Eli museoammattilaiset tuo näihin tallennusprojekteihin sitten oman tähän professioon liittyvän osaamisensa, mutta tämä muu asiantuntijuus on tietenkin yhteisöllä.
Suomen kansallismuseo toteutti tosiaan vuosina 2019 ja 2020 tämän romanipukukulttuurin dokumentointihankkeen. Ja se oli osaltaan tämmöistä suunnitelmallista yhteistyön tiivistämistä Suomen romanien kanssa. Kansallismuseo on viime vuosina järjestänyt yhdessä romanitoimijoiden kanssa esimerkiksi tämän Amengo Museum, eli meidän museotapahtuman, jossa juhlistettiin monella eri tavalla romanikulttuuria. Ja museo on myös tuottanut romanitoimijoiden kanssa tapahtumia ja opastettuja kierroksia, jotka tuovat sitten osaltaan näkyväksi romanien kulttuuria ja historiaa. Mutta tässä tallennusprojektissa tämä yhteisöön kuuluva asiantuntija, taiteilija Hilkka Lindgren, osallistui projektin eri vaiheisiin työryhmän jäsenenä, ja hänelle maksettiin tästä työstä rahallinen korvaus. Hilkka osallistui projektin suunnitteluun, kuten aiherajaukseen ja kohteiden valintaan, ja myöskin kenttätöihin. Hän teki haastatteluja kentällä. Tähän työryhmään kuului museolta lisäksi intendentti Raila Kataja, sit valokuvaaja Soile Tirilä kuvakokoelmista, ja itse olin siinä myös mukana. Voisikin sanoa, että tämä projekti oli tosi arvokas kokemus meille kaikille, että me jaettiin tässä asiantuntijuutta ja opittiin yhdessä ja saatiin tästä sitten kokemusta myös tuleviin tämmöisiin yhteisöllisiin dokumentointiprojekteihin. Et jatkossa me tullaan kokeilemaan entistä mukaanottavampia yhteisöllisen kokoelmatyön malleja, esimerkiksi eri järjestöjen kanssa ja kautta. Et sitä kautta myöskin varmistetaan sitten se, että yhteistyö ja siinä syntyvä aineisto on myös se yhteisön näkökulmasta mahdollisimman avointa ja moniäänistä. Sen voisin vielä mainita tästä, mitä tuloksia me saatiin tästä projektista. Eli museon kokoelmiin saatiin romanihameen valmistamiseen liittyen 2 videoitua haastattelua sekä valokuvia, ja romanikorujen valmistukseen ja käyttöön liittyen 2 videoitua haastattelua, valokuvia ja rintakoru, eli aineetonta ja aineellista kulttuuriperintöä. Tuossa valokuvassa on Hilkka Lindgren ja sitten romanihameen valmistaja Detlef Mappes. Tämä on otettu Normarkussa siellä Mappesin ompelimossa. Sitten mä voisin vähän kertoa siitä, että miten tätä kokoelma-aineistoa välitetään yhteisöjen käyttöön. Eli kokoelmathan on aineettoman kulttuuriperinnön ja elävän kulttuuriperinnön ylläpitäjiä, ja myöskin yhteisöjen käytössä tämmöisen uudelleen tulkinnan kohteena. Ja meillä on Suomen kansallismuseossa siis erilaisia tapoja, miten me mahdollistetaan näiden aineistojen käyttö. Tähän on listannut ne aika ylätasolla. Eli kokoelma-aineistoja on saatettu yhteisöille esimerkiksi palautuksena, eli repatriaationa. Suomen kansallismuseolle on tullut yhteisöiltä aineistojen palautuspyyntöjä, ja niihin on myös vastattu nyt viime vuosina. Tästä varmaan museokentällä työskentelevät tai kenttää seuraavat ovat myös kuulleet. Eli saamelaiskokoelmahan on palautettu nyt lähdeyhteisöille Saamelaismuseo Siidalle. Kansallismuseossahan on tämä kotiinpaluunäyttely, joka juhlistaa tätä palautusta nyt parhaillaan esillä. Suosittelen sitä, että se on tosi hieno ja koskettava näyttely, että kannattaa käydä katsomassa. Myös Mesa Verde-kokoelmaan kuuluvat Pueblo-Intianien esi-isien jäänteet ja hautaesineet on palautettu Yhdysvaltoihin lähdeyhteisölle. Mutta tämä palautus on ehkä semmoinen harvinaisempi keino saattaa aineistot yleiseen käyttöön. Tyypillisempiä keinoja on esimerkiksi tämmöinen digitaalisen saavutettavuuden lisääminen. Eli esimerkiksi verkkoavaamalla Finna-palvelun kautta aineisto saadaan laajasti tietoisuuteen ja käyttöön. Tähänkin liittyy tietenkin haasteita, jos lähdeyhteisö sijaitsee vaikka jossain Suomen ulkopuolella, ja kieli voi näissä kysymyksissä olla haaste, mutta usein siellä on aineistoista myös nämä alkuperäiset nimet, että niiden äärelle on mahdollista jollain tavalla löytää. Verkkoalustojahan on paljon muitakin, esimerkiksi Europeana, ja sitten museolla on myös omia alustoja, eli ihan verkkosivulla olevat digitaaliset kokoelmat, jossa on kuratoituja kokonaisuuksia.
Ja tietoa kokoelma-aineistostahan jaetaan sit monikanavaisesti tietenkin muutenkin, esimerkiksi sosiaalisen median kanavien kautta. Meillä on oma Instagram-tili, eli Suomen kansallismuseo-kokoelmat. Sitten voin mainita vielä tuon Tako-verkoston kokoelmakartan, jota kautta museot tuo esille sellaisia osakokoelmia, mitkä muuten ei ole ehkä niin näkyviä. Ja niissä on paljon myös aineettomaan liittyvää kokoelma-aineistoa. Tämä verkkoavaaminen tarjoaa mahdollisuuden tietää, mitä kokoelmat sisältävät, mutta fyysisten esineiden tutkiminen on monille yhteisöille myös tosi tärkeää, jopa välttämätöntä. Eli asiakaspalvelun kautta näiden kokoelma-aineistojen tulee olla myös fyysisesti saatavilla. Mä voisin mainita esimerkkinä virolaiset sekä Virossa asuvat inkeriläiset käsityöharrastajat, jotka käy tutustumassa näihin kokoelma-aineistoihin ihan paikan päällä. Eli kun taataan pääsy aineistojen äärelle, niin mahdollistetaan esimerkiksi inkeriläisten tutustuminen heitä koskevaan kulttuuriperintöön ja samalla yhteisön identiteetin vahvistaminen ja edelleen rakentaminen. Nämä asiakaspalveluprosessien kehittäminen on tietenkin avainasemassa, että pystytään mahdollistamaan näiden aineistojen käytön helppous ja saavutettavuus. Sitten mainitsen vielä näyttelyt ja yleisötyön ja muutamia niihin liittyviä esimerkkejä. Romaaniyhteisöjen historiaa on tosiaan tuotu esille Suomen kansallismuseossa eri tavoin yleisötyössä. Esimerkiksi Seurasaaren ulkomuseo-opastuksilla, jonne on tuotettu sisältöä yhteistyössä Suomen romaaniyhdistyksen ja suomalaisen kirjallisuuden seura eli SKS:n kanssa. Ja Seurasaaressa on myös ollut töissä romaanitaustainen henkilö toteuttamassa tämmöistä eläväkirjatoimintaa, eli kertomassa romaanien kulttuurista. Ja Kansallismuseossa itse asiassa tälläkin hetkellä romaanikulttuuriin liittyviä koululaisopastuksia, jotka on toteutettu yhdessä romaaniyhteisöön kuuluvan henkilön kanssa. Sitten näyttelyiden osalta voisi mainita tuon inkeriläiset unohdetut suomalaiset -näyttelyn, joka toi esille tätä inkeriläisten vaiettua historiaa. Se oli heidän käsikirjoittamansa näyttely, ja se yhdisti tätä yhteisöä ja antoi myöskin tilaa tämmöiselle kollektiiviselle muistamiselle. Yhteisöjen kanssa tehtävää ja tämmöiseen yhteisölähtöiseen työhön on Suomen kansallismuseossa kiinnitetty erityistä huomiota viime vuosina. Museolla on esimerkiksi tämä oma yhteisömanageri Elisa Sarpo edistämässä tätä työtä. Kurkkaan tuossa kelloa, että olenko kohta jo yliajalla, mutta lähestytään esityksen loppua myös. Mä halusin mainita tässä tämän Sensomemo-hankkeen vielä. Eli ollaan myös kehittämässä uusia käytäntöjä tallennustyöhön ja myöskin tähän aineettoman tallennukseen liittyvään työhön. Tämä Sensomemo-hanke on nyt käynnissä. Se on Suomen Akatemian rahoittama projekti ja sitä toteutetaan siis Jyväskylän yliopistossa, jatkuu vuoteen 2024 asti. Ja miten tämä liittyy nyt museokenttään, niin Tako-verkoston Arkipoolin eli Puoli Kolmosen museot on mukana tässä hankkeessa. Ja tässä tutkitaan siis aistimateriaalista esinesuhdetta affektien kautta. Tämä kuulostaa tosi hienolta, mutta käytännössä niin kuin tavallaan esineisiin liittyviä affekteja, eli tavallaan sitä tunnepuolta ja miten sitä voisi ehkä sanallistaa, minkälaisia tapoja sen sanallistamiseen museotyössä voisi olla. Eli monesti tämmöisen aineettoman niin kuin tunnepuolen määrittely on hankalaa, niin tässä hankkeessa pyritään nyt löytämään sitten ihan konkreettisia tapoja siihen. Sitten päästiinkin jo ihan viimeiseen diaan saakka. Ehkä mainitsisin tässä vielä sen, että edellisessä webinaarissa Riitta Kela pohti esityksessään sitä, että mikä museoiden tehtävä lopulta on tämän aineettoman kulttuurin osalta. Kiitos Riitalle siitä esityksestä. Mä jäin pohtimaan tätä asiaa ja näen tämän museoiden roolin kyllä tosi moninaisena. Eli museoiden tehtävä on sekä aineettoman kulttuuriperinnön välittäminen ja dokumentointi ja tallentaminen, että myöskin yhdessä näiden yhteisöjen kanssa tekeminen ja sitten niille toimijuuden tilan tarjoaminen. Eli tavallaan nämä molemmat puolet on mun mielestä yhtä tärkeitä ja niitä tulee edistää. Mut, kiitokset. Nyt voin lopettaa tämän esityksen jakamisen.
Kiitos Maria, tosi mielenkiintoinen esitys. Täällä on yksi kysymys tullut, Reetta Uusikulku on laittanut tuonne chattiin, että onko Kansallismuseolla mahdollista saada saamelaisobjekteja tulevia näyttelyitä varten lainaan? Tämä aineisto siirtyy nyt siis sinne Saamelaismuseo Siidalle, että niitä voi sitten lainata sieltä Siidalta ja sinne laittaa lainapyyntöjä. Joo, kiitos. Tuleeko vielä Marialle kysymyksiä? Meillä on yhteen kysymykseen tässä aikaa. Voi laittaa mikkiä päälle. Joo, no jos nyt ei tässä kohtaa tule kysymyksiä, niin jatketaan sitten eteenpäin. Kiitos vielä tosi paljon, Maria. Kiitos. Ja seuraavaksi meillä onkin sitten vuorossa Varkauden museolta museotoimijohtaja Hanna-Kaisa Melaranta tulee kertomaan vähän tarkemmin te ihmiset aineettoman teollisen kulttuuriperinnön haltijoina sitten siellä Varkaudessa. Joo. Moi vaan. Hanna-Kaisa. Itse asiassa mä puhun ehkä enemmän vielä, kun mä saan tän nyt esityksen näkyviin. Kuuluuhan mun ääni ja näkyykö esitys? Joo. Joo, niin puhun enemmänkin ehkä kuitenkin tuosta teollisuusperintöseuran näkökulmasta. Ja mulla on vähän tällainen kahtia jakautunut rooli tässä, eli niin kuin näkyy mun dioistakin, niin täällä on sekä teollisuusperintöseura että Varkauden museot tässä näkyvillä, koska tässä nyt vähän linkittyy tässä mun puheenvuorossa molemmat nämä tahot, joita edustan. Ja tosiaan tämä niin kuin aineeton teollinen kulttuuriperintöhän on sellainen käsite, että se on aika semmoinen niin kuin yleensäkin ottaen vähän ehkä hämmentävä, että aika paljon ihmiset kysyy ensimmäisenä, että mitä tämä nyt sit itse asiassa edes tarkoittaa, ja sitä oikeastaan nyt ollaan lähdetty selvittämään. Nyt mulla on pieni tekninen haaste täällä, että mä en saa vaihdettua diaa. Saatko sitä siihen se on vielä nyt tuossa muokkaustilassa, että jos sä laitat sen siihen? Ei, kun se ei nyt tahdo mennä siihen. Menikö se nyt tuohon esitystilaan? Joo. Vaihtuuko sulla dia vielä, jos sä kokeilet? Niin... Joo, hyvä. Kiitos, ole hyvä. Joo, eli tosiaan tämä teollinen perintö ylipäätänsä niin määritellään edelleenkin kauhean voimakkaasti niin kuin tämmöisten niin kuin fyysisten todistuskappaleiden ja jäännösten kautta, ja teollisuusperintötutkimuksessa aika paljon niin kuin fokus on näissä rakennuksissa ja ympäristöissä, tuotteissa ja työvälineissä ja tietenkin siinä työväen historiassa, joka itsessään on jo aika pitkälle tällaista niin kuin aineettoman teollisen kulttuuriperinnön tutkimusta. Mutta meidän näkökulmasta tämä niin kuin teollinen perintö voidaan nähdä myös tämmöisessä niin kuin laajemmassa perspektiivissä, eli niin kuin perinteen tutkimuksen näkökulmasta, jossa niin kuin painottuu tämä tiedon historia ja ammatillisuuden ja osaamisen kehittyminen. Ja niin kuin pääajatuksena ehkä tässä meidän toiminnassa on ollut, kerron siis ketä me on kohta tuossa myöhemmin, niin on ollut se ajatus, että tämä teollinen perintö siinä, missä kaikki muukin perintö, niin kuitenkin syntyy aina niin kuin taitotiedon ja innovaatioiden kautta. Ja myöskin se, että se myös välittyy ajassa ja paikassa koulutuksen ja näiden innovaatioiden ja myös ammattilaisten liikkuvuuden välityksellä. No, täällä Varkaudessa museoilla me ollaan oikeastaan ehkä vähän tiedostamatta siirretty meidän niin kuin tallennuksen ja myös tutkimustyön fokusta jo tuolta vuodesta 2015 tähän niin kuin aineettoman puoleen. Eli meillä oli vuonna 2015 meidän teollisuuden juhlavuoden, 200-vuotisjuhlavuoden teema oli nimeltään teollisuuden tekijät.
Ja siinä nimenomaan niin kuin oikeastaan koko, ei pelkästään museon, vaan koko sen juhlavuoden ja koko tämän niin kuin toiminnan teemana oli tämä tekijät, eli haluttiin nostaa niitä ihmisiä ja tekijöitä esille ja sitä ajatusta, että tämä ihmiset on kuitenkin se, jotka sen teollisuuden rakentaa ja tekee. Silloin teollisuuden juhlavuoden näyttelynä me avattiin tämä Teollisuuden tekijät 10 tarinaa tehtailta -näyttely, joka päättyi tämän vuoden alussa. Ja siinä oli ehkä, niin kuin voisi sanoa, että ensimmäinen sellainen näyttely, joka tehtiin nimenomaan siitä ehkä sen niin kuin osaamisen historian näkökulmasta. Ja se oli myös semmoinen pieni kokeilu osaltaan myöskin. Sitten me aloitettiin hankkeella tämmöinen Teollisuuden tekijät -toiminta. Ensi hanke oli vuonna 2018 ja siitä eteenpäin se on jatkunut pysyvänä toimintana, eli siinä on fokuksena se, että meidän niin kuin vapaaehtoiset ja tällaiset jo yhteisöön kuuluvat jäsenet haastattelee ja kerää sitä ja tallentaa tätä teollista perintöä ja muistitietoa. Eli nimenomaan niin kuin vapaaehtoisuuteen ja tähän niin kuin tavallaan yhteisön sisältä tehtävään tallennukseen pyritään siinä. Ja sitten nyt vielä tämän vuoden alussa me avattiin tuo meidän Teollisuuden tekijät Metsäkansa-näyttely, eli käytännössä se Teollisuuden tekijät niin teema kulkee meidän kaikessa toiminnassa ehkä niin kuin mukana. No niin, nyt taas ei vaihdu dia. Pystytkö kokeilemaan vielä uudestaan, joten No nyt se vaihtui. Joo, en tiedä mikä tässä nyt on, mutta oikeastaan sitten Teollisuusperintöseuran nimissä me koettiin tämmöinen suuri havahtuminen tuossa 2018 vuonna. Me oltiin Ojalan Kirsin kanssa, Kirsi silloin Tekniikan museon kokoelmapäällikkö ja minä, molemmat olemme siis Teollisuusperintöseuran hallituksessa ja myös TAKO-toiminnassa aktiivisia. Niin oltiin tuolla Tikkihin konferenssissa Chilessä, ja meidän puheenvuoro siinä vaiheessa jo pikkusen käsitteli tätä niin kuin aineetonta teollista perintöä, ja jotenkin siellä niin kuin kansainvälisessä seminaarissa me niin kuin havahduttiin siihen, että se on sellainen niin kuin bubbling under-tyyppinen keskustelu, jota jo silloin valittu tuon Tikkihin puheenjohtaja hieman ehkä käsitteli tässä niin kuin valintapuheenvuorossaan, mutta se oli vähän sellainen, että huomattiin myöskin, että kukaan ei oikein ole asialle niin kuin tehnyt mitään, eikä sitä ole silleen sanotettu tätä asiaa, että mitä ihmettä tämä aineeton teollinen perintö oikein voi olla. No, tässä samassa yhteydessä silloin 2018 vuoden lopussa me otettiin sitten tuohon Leenaan yhteyttä tuonne museovirastolle ja lähdettiin ehkä myös yhdessä miettimään, että onko tämä niinku olemassa oleva asia ollenkaan, että onko tällaista olemassa kuin aineetonta teollista perintöä ja Teollisuusperintöseuran puitteissa me sitten kyllä todettiin, että kyllä se on asia ja se on myös niinku aika tärkeä juttu se, että Unescon listauksessa ei ehkä edelleenkään ole niin kuin yhtään tunnistettua ilmiötä, jotka liittyy niin kuin teolliseen kulttuuriperintöön, mikä on aika niin kuin silleen hätkähdyttävää. Mutta joka tapauksessa ihan samalla tavalla kuin kaikessa aineettomassa kulttuuriperinnössä, eli osaaminen, tavat, taidot on niitä, joita käsitellään, ja tämä välittyminen sukupolvelta toiselle, niin ihan samalla tavalla teollisessa kulttuuriperinnössä nämä ilmiöt niin kuin kohtaa. Ja oikeastaan sitten samaan aikaan niin kuin meillä täällä Varkaudessa polkaistiin käyntiin sitten tätä tutkimushanketta, eli meillä on Jyväskylän yliopiston historia- ja etnologian laitoksen kanssa yhteinen hanke. Koneen-säätiö rahoittaa ja samaten meidän Varkauden paikalliset teollisuus- ja yritykset. Ja tämän niin sanotun Varkauden teollisen perinnön tutkimushankkeen fokukseksi otettiin nimenomaan tuo aineeton teollinen kulttuuriperintö sillä näkökulmalla,
että me nimenomaan siis tutkitaan sitä osaamisen historiaa ja innovaatiohistoriaa täällä niin kuin Varkauden yli 200-vuotisen teollisen historian aikana. Ja tuossa on myös tuo nettisivuosoite, jos joku haluaa käydä katsomassa sen meidän hankkeen sivuja. Ja sitten Teollisuusperintöseuran nimissä sitten aloitettiin myöskin silloin 2019 vuoden alussa tämä valtakunnallinen kokeiluhanke, josta sitten nyt kerron ehkä sitten pikkusen enemmän. Eli meillä on tässä yhteistyökumppanina Takon Nelospuolin museot, ja se linkittää meidät vahvasti tähän niin kuin museokenttään, vaikkakin toki tuossa niin kuin hankkeessa toimijoina on muitakin kuin museoita, myös muita teollisuusperintötoimijoita ja yhdistyksen puitteissa toimijoita. Mutta eli jo silloin 2019 tosiaan niin kuin otettiin niin kuin tavallaan koko toiminnan painopisteeksi tämä aineettoman teollisen kulttuuriperinnön niin kuin käsitteen ymmärtäminen ehkä. Ja museovirasto siinä kumppanina ihan sillä, että Leena on ollut siellä mukana meidän tapahtumissa, mutta että saatiin myös pientä rahoitusta hankkeelle sitten tuolta museoviraston puolelta. Ja tosiaan 2019 oli se meidän niin kuin hankeaika, ja me päästiinkin siinä niin kuin, hyvin alkuun. Ja tämä on tosiaan niin kuin kokeiluhanke, eli meillä ei ole semmoisia hirveitä niin kuin määrällisiä tavoitteita, vaan enemmänkin siis ehkä niin kuin vaan niin kuin testata näitä meidän ajatuksia. No sitten me saatiin siis jatkoa tähän niin kuin 2020 vuodelle, mutta niin kuin voitte kuvitella, niin tällainen yhteisöllinen hanke, varsinkin tämmöisenä niin kuin valtakunnallisena toimintana, niin ei se nyt ihan hirveän hyvin tässä on mennyt niin kuin 2 viimeisen vuoden aikana. Ja nyt tässä loppuvuoden aikana tuossa kerron noita askeleita, on jotain pystytty tekemään. Tietenkin vielä rajoituksen puitteissa ollaan, mutta että vielä tälle viimeiselle loppusuoralle on uusi jatkohakemus taaskin haettu, koska varsinkin nämä meidän niin pilotti jutut on kyllä ollut aika nesteessä niin sanotusti tämän koronan jaloissa. Meillä oli silloin 2019 aloitettiin tämä niin kuin hankkeen toiminta tämmöisillä yhteisötyöpajoilla. Aika paljon just Takon-museoiden edustajia osallistui näihin yhteisötyöpajoihin. Meillä oli 1 Helsingissä ja 1 Tampereella. Ja siellä niissä yhteisötyöpajoissa nimenomaan oli tarkoitus lähteä pohtimaan tätä käsitettä, eli käsitteen määrittelytyöpajaa. Ja sitten myös näitä niin kuin yhteisöjä, että ketkä on niitä aineettoman teollisen kulttuuriperinnön kantajia ja välittäjiä. Näissä myöskin yhdessä sitten Leenan kanssa määriteltiin työkalupakkia ja katsottiin ne tulevat pilotit, jota lähdettiin sitten toteuttamaan. Tässä on sitten meidän tämä työpajoissa määritelty aineettoman teollisen kulttuuriperinnön määritelmä. Eli tämä tietenkin niin kuin, oikeastaan niin kuin itseisarvoisesti niin nämä taitotieto ja kaikki käytännöt, jotka siirtyy tai ne siirretään niin kuin ajassa tai paikassa siellä yhteisön sisällä, on sitä. Sitten tämä kerroksellisuus ja muuntuvuus ja jatkuvuus ja muutos oli aika voimakkaasti, tuli niissä keskusteluissa myös esille, eli se, että kuinka kaikki tällaiset niin kuin nykyajan teollisuuden innovaatiot kuitenkin rakentuu niiden vanhojen innovaatioiden ja keksintöjen ja ajatusten päälle, mutta sitten myös kuinka koko ajan kehitetään uutta ja myös se, kuinka ympäröivä maailma myöskin muokkaa sitä teollisuuden tarpeita. No sitten tietenkin nämä ammatilliset ja paikalliset yhteisölliset identiteetit, ja sitten oli tämä tämmöinen hyvin abstrakti käsite tehas, ja koska meillä oli toinen siis työpaja tuolla Tampereella, niin tamperelaista ei hyväksynyt ollenkaan tuota tehasta, vaan piti vielä laittaa siihen se, että se on se tehras. Eli tämä tehas kuvaa ehkä sitä sellaista niin kuin, kokonaisvaltaista niin kuin teollisuusyritystä ja teollisuuspaikkakunnilla, tämmöisillä varsinkin pienemmillä teollisuuspaikkakunnilla, mutta toki isommillakin, se tehtaan vaikutus oli niin kuin hirveän paljon laajempi
ja on edelleenkin, kuin mitä se, niin kuin se varsinainen se teollisuustyö siellä, mutta jo historiassa kuinka se tehdas oli se semmoinen niin kuin yhteisön liima, sellainen niin kuin koko sitä yhteisöä määrittävä entiteetti, niin se on niin kuin se semmoinen meidän abstrakti tehtaan käsite, eli se, että ei puhuta vaan siitä fyysisestä tehtaasta, vaan siitä sellaisesta yhteisön muodostajasta, ylläpitäjästä ja muokkaajasta. No nämä pilotit meillä tosiaan on osin käynnistynyt, niitä nyt sitten päästiin viimein taas tekemään tänä syksynä, eli me määriteltiin näille niin kuin piloteille työkalupakki niissä työpajoissa, eli tämä wikiluettelointi, elämänperinnön klinikka ja tarinatyöpajat on ne niin kuin, tavat, joilla näitä pilotteja lähdetään viemään eteenpäin. Ja oikeastaan siis tässä on niin kuin kiinnostavaa näissä piloteissa on se, että just kun puhutaan niin kuin teollisuustyöväestöstä ja tällaisista insinööreistä ja suunnittelusta ja muusta, niin tämä tämmöinen niin kuin koko kulttuuriperinnön käsite on niin kuin aika sellainen ehkä niin kuin hatara siellä yhteisössä, niin myös se, niin kuin, että kuinka me niin kuin tavallaan havahdutetaan ne niin kuin teollisuustyöväestö ja ne, jotka saa leipänsä sieltä teollisuudesta, niin sille, että he ovat juuri näitä teollisen kulttuuriperinnön kantajia ja heidän kauttaan välittyy ja siirtyy se perintö eteenpäin. Mutta sitten myös siis, että tosi haastavaa voi olla myös esimerkiksi se, että minkälaista kieltä me puhutaan. Että jos me mennään tuonne tuossa meidän naapurissa sijaitsevan Stora Enson portille kolkuttelemaan ja sanotaan, että me halutaan puhua aineettomasta teollisesta kulttuuriperinnöstä, niin ei meitä nyt ehkä siellä oteta vastaan ihan suoraan, että se pitää myös osata sanottaa, mutta että me nähdään, että myös nämä meidän pilotit voisi olla osa sitä sellaista yritysten identiteettityötä ja ihan tyhjää toimintaa, koska sillä on kuitenkin semmoinen hyvin yhdistävä voima. Ja nyt ehkä oikeastaan voisi sanoa, että ihan kohtuullisen hyväkin, että nämä viivästy vähän, että ehkä tämä korona-aika ja etätyöt voi olla jopa siis asia, jonka jälkeen yhä enemmän tarvitaan tällaista yhdistävää työskentelyä myös siellä työyhteisöissä. No, yksi seminaari joulukuussa 2019 järjestettiin. Siellä oli ihan mukavasti osallistujia, toki niin kuin Tako-museoista, mutta että myös muiltakin toimijoita. Ja siellä tavallaan niin kuin ehkä käynnistettiin näitä pilotteja enemmän ja kuultiin näistä ilmiöistä ja tästä ajatuksista enemmän. No sitten nyt tässä tosiaan tämä 2021 on aika pitkälle ollut niin kuin hiljaiseloa. Me ei ihan hirveästi siis tämmöiset työpajat Teamsissa järjestää, niin ne ei ole kyllä mitään kauhean antavia, eli me ei ole niitä ihan hirveästi haluttu edes tehdä. Toki siis asioita ollaan edistetty pikkuhiljaa täältä etäkonttoreilta, mutta että tosiaan tämän vuoden nyt tässä loppuvaiheessa vielä pystytään 2 pilottia järjestämään, eli Tekniikan museo on toteuttamassa omansa, ja sitten Tampere, eli Verstas ja Vaprikki yhdessä on toteuttamassa omansa. Ja tässä on tämmöinen pieni välitilinpäätös on tulossa, eli meillä on Teollisuusperintöseuran teollisuusperintötutkimuksen tapaaminen 15.16.12. täällä Varkaudessa, ja samalla se on tämän hankkeen tämmöinen välitilinpäätös, eli kuulemme näistä piloteista siellä ja myöskin näistä ympäröivistä teollisuusperintöön liittyvistä hankkeista, toki myös tästä meidän Varkauden teollinen perintöhankkeesta ja muista, mutta että sinne toki pääsee myös mukaan, ja tämä aineeton teollinen kulttuuriperintö on toki sen tapaamisen teema, mutta että sinne toki pääsee mukaan myös sellaisilla ei niin aineettomilla teemoilla, koska on kyse tämmöistä kohtuullisen vapaamuotoisesta tapaamisesta kuitenkin, mutta tuolta Teopsin eli Teollisuusperintöseuran sivuilta löytyy siihen ohjeet, ja toivottavasti pääsisi ihmisiä kuitenkin ihan fyysisesti paikan päälle, koska meillä on myös ajatus, että tällä pikkusen innostetaan tätä meidän toimintaa taas eteenpäin tämän lamauttavan koronan ajan jälkeen. Ja tosiaan tämän hankkeen tavoitteista sen verran, että
että tämähän on niin kuin kokeilu, eli meillä ei tosiaan ole niin kuin määrällisiä tavoitteita, eikä meillä ole niin kuin mitään pyrkimystä niin kuin tallentamiseen tai sen niin kuin tallennustyön kehittämiseen. Eikä meikä oikeastaan ole asetettu tavoitteita edes siihen, että me niin kuin saataisiin mitään ilmiöitä välttämättä noihin niin kuin luetteloihin lisättyä. Tämä on niin kuin, nimenomaan me nyt halutaan ylläpitää sitä oivaltamisen ja havahduttamisen asiaa. Eli tämä on niin kuin se tavallaan se käynnistys nyt, kun jos vieläpä saadaan se loppusuoralle tämä meidän hanke ja korona Suomelle niin kuin lopputoiminnan, niin että tämä myös jäisi tällaiseksi niin kuin pysyväksi ajattelutapaksi ja pysyviksi toimintatavoiksi meidän niin kuin tulevaisuuteen. Ja mukaan pääsee vieläkin, jos ja kun vain näitä teemoja tai pilottien teemoja tosiaan mielellään jaetaan kyllä jatkossakin, mutta että ehdottomasti tulkaa tuonne tapaamiseen, jotka olette kiinnostuneet. Ja Teopsin sivuilta löytyy lisätietoja hankkeesta, mutta sitten myös multa tietenkin voi kysellä. Tässä varmaan pääpiirteittäin ja aikataulussakin olen. Joo, kiitoksia. Kiitos Hanna-Kaisa tosi paljon esityksestä. Onko Hanna-Kaisalle tässä kohtaa kysymyksiä? Nyt on aikaa kysymyksille. Voi avata sitä mikkiä tai sitten tuonne chattiin kirjoitella. Oliko Leenalla joku kommentti tähän kohtaan? No me voisin ainakin kiitellä molemmista ensimmäisistä esimerkkeistä, tosi mielenkiintoisia puheenvuoroja. Marian ja Kansallismuseon työtä toki aikaisempaa tunnen ja myös tätä aineettoman teollisen perinnön, mutta ehkä tästä viimeisestä esityksestä vielä, että on myös ollut tosi mukavaa, että Suomi on myös lähtenyt tälleen aika innovatiivisesti miettimään tätä aineettoman kulttuuriperinnön käsitettä, että paljonhan tämä kuitenkin on vielä sitä, että katsotaan tosi perinteisesti, että mitä se on tässä käsityössä tai mitä se on tuossa, tai joskus minusta on itsestäni tuntunut, että onko se, että kuka on se yhteisö ja mitä se aineeton kulttuuriperintö on, niin toi on tosi kiinnostavaa, että just jos tavallaan teollisuuden parissa, että jos aikaisemmin katse on ollut siellä tehtaassa tai koneessa tai näin, ja nyt se on siinä ihmisessä, että yhtä lailla siellä on itsekin imatralaisena tehdaspitäjällä kasvaneena niin monenlaista, se on yhdenlainen yhteisö, ja heillä on monenlaista aineeton kulttuuriperintöön liittyy, niin minusta on ollut tosi mukava tämmöinen rohkea avaus täältä Suomesta. Ja sitten, jos mietitään, että mikä on tilanne 50 vuoden päästä, mikä on siellä, mitä silloin luetteloidaan, minkälaista se aineeton kulttuuriperintö on, niin kyllä meidän täytyy tosiaan avarakatseisesti katsoa. Ja hienoa, että myös tässä, ja toinen on tietysti se Luston esimerkki, missä on aika syvää luotaavasti niin löydetty kyllä ihan uudenlaista katsantokantaa tämän aineettoman kautta. Niin hieno homma. Joo, no hei, Anni Saistoporin taidemuseosta laittoi tuohon Maria Ollilan puheenvuoron liittyen kommenttia chattiin. Työ romanikulttuurin tallentamisen esittelyn parissa varmasti vahvistaa romanien identiteettiä ja heidän kokemustaan yhteiskuntaan kuulumisesta. Pistää miettimään, miten vastaava toiminta erilaisten maahanmuuttajayhteisöjen parissa vahvistaisi heidän kokemustaan tunnistettuna ja merkityksellisenä osana yhteiskuntaa. Tätä on varmasti jo tehtykin, mutta ehkä asiaan voisi panostaa laajemminkin. Joo, kiinnostava pointti, Anni. Kyllä, ja erityisesti silloin, kun toimitaan vähemmistöjen kanssa, niin tämä yhteisöjen käsite ja se itsemäärittelyn käsite niin on todella valtava tärkeitä. Mutta hienoja tuloksia myös me on viime viikolla Euroopan neuvostossa esitellyt, että mitä Suomessa tehdään romanien kanssa, ja myös toinen siinä kansallismuseoesimerkkejä. Niin tämä on myös tosi hienoa. Ja toisaalta siellä oli romanien puolelta, että miksi museot eivät huomaa meitä, miksei meitä kuulla Euroopassa, ja miksei kansallismuseoissa näy meitä, vaikka meitä on kymmeniä tai satoja tuhansia, niin lippu Suomelle, että meillä on hyvin tässä toimittu. Joo, no hei, tuleeko vielä, voidaan ihan, jos vielä tulee kysymyksiä, niin... Joo.
Sano Emilia. Joo, Hanna laittoi, että tutkimuksen ääntä ei pidä unohtaa siinä, miten eri yhteisöjen asiaa tuodaan julkiseen keskusteluun. Kyllä. Tärkeä rooli siinäkin. Joo, no hei, jos ei nyt tässä kohtaan tuu kysyttävää tai muuta kommentoitavaa, niin meillä olisi nyt seuraavaksi sitten tauko vuorossa, eli vartin tauko, ja jatketaan tosiaankin tuossa 10.45 Shanan esityksellä sitten, niin nyt voi hakea sitten lisää kahvia ja tehdä vaikka taukojumpan, niin jaksaa sitten vielä kuunnella loppuaamupäivä. Joo, eli 10.45 jatketaan. Nähdään. Recording on. Okay, great. Yes. So next we have Shana, and Shana will tell us more about collection management and about living heritage and communities. So Shana, you can start. Hello everyone, thank you all for having me. Yes, today I'm talking about cross-cutting museums collection management and working together with living heritage and ICH communities. Who am I? I hope everything is okay now. My name is Shana van Houwenheden. I'm a historian. I studied in Ghent in Belgium and Kent in England. I have led some multiple projects about with local heritage organizations, one about assigning significance and working together with ICH communities. And then at the workshop Intangible Heritage, I was coordinator for a project called Plans for the Future, ICH included in museums. And since this month, I have been a staff member of the workshop and I'm in the management. So now I'm doing structural work, building on my project. Anna, sorry for the interruption, but the sound is not very good at this end. Should you still quickly try without, if you have headphones? I have headphones. Okay, without can headphones. you? Yeah, because it's a bit blurry, the sound at this end at least. Okay, do you hear me now better? It's better now, thank you. Sorry for the interruption. Okay, so quick recap, I have coordinated multiple projects working with ICH communities, and now I'm a staff member of the workshop Intangible Heritage in Flanders. Okay. A quick recap of what Joreen has probably told you a couple of weeks ago in the beginning of this month. You probably all know now what ICH is, Intangible Cultural Heritage, also known as living heritage. And what it isn't, what types of domains there are, like oral traditions, knowledge and practices on nature and universe, arts, but especially social practices and also craftsmanship. Then you also might know the reference frameworks we were working in with ICOM, UNESCO worldwide, especially in Europe with NEMO. And this is all from the ICH and museums projects that you can see here. And I put a link here to their website if you want to have a look again. Here I've also put a recap of what kind of conventions there are if you want to work with ICH, which we will talk about a little bit more later on. And I've also included the 3 related UNESCO conventions, especially related to ICH. And what is missing is a link with objects and collections and movable heritage. So plans for the future ICH included in museums. I have put in a small video, which is a teaser, which we have shown at our clothing conference, and it will tell you a little bit more about the Living Lab museums which we worked with. I hope the quality is good enough. If not, I'll skip it and then you can look at it later. Yes. Okay. Oh, that's a bummer. Oh no, okay, it's fine. Yep. I hope it works. Yes.
I hope you hear it. Hey, Shana, we can hear it, but we can't see it. Oh, no. That's not good. Okay. Maybe we can, if it's not working, maybe I can send the link to the participants and they can see it later. Watch it later. Yeah. Yes, there should be a link on the PDF as well. So I'll just skip it. It's just a teaser, but I'll show you a little bit more right now. Yes, plans for the future ICH included in museums. What is it? Well, what was it? It was a project that we did from 2019 to 2021. And the project explored how museums can integrate ICH in their museum collection and their policy plan with 4 living lab museums. So these museums really opened up their inner workings, their collections and their collection plan and their future ideas for a collection plan together with many museums that we gathered in Flanders through open calls. Together with these other museums, we developed new ideas, we set up dialogues, we developed tools, and at the same time balancing all these methodical, ethical, and societal considerations when you're working with museums and heritage practitioners. In the end, we had a collaborative learning network of 25 national and regional museums, which you can see here. This is all of them. The ones in yellow and the ones whose logo you see here are the Living Lab museums. There are also some videos of them as well, which I've put later on in the presentation, but we're not going to watch them, of course, because they are longer, around 5 minutes each. And you can look at them after the presentation. So before putting knowledge into practice, now that we know what ICH is, in what kind of frameworks that we have to work around in, what safeguarding measures are, where we can find them, can we integrate ICH in museum collection plan and policy? Because before you're going to start to work with ICH communities, set up projects, integrate them in your exhibitions and so forth, into your education program or volunteer program, you first have to make a couple of decisions on how to work with these people and how to work with the heritage that you might or might not have already present in your collection. Just to recap, a museum collection plan, these are guidelines or assessments, but also goals and ambitions for the collection itself and how do you care for it. So ideally it's written as part of a bigger general museum policy and it's written together with that. But in reality, often this museum plan is only focused on the object collection itself and is a standalone document. This, of course, is in direct opposite of working with ICH. Intangible cultural heritage is about making connections, having a network, starting up a network, and of course, is about participation because working with ICH is working with people. And I want to remind you of that paradigm shift which Jordan talked about in the first session. I hope I'm still clear. I don't see the chat, so. So where do you or we as a museum start? It's important to know and comforting to know that no starting point is the exact same. Every museum has its own context, practice, and community. So there are no general rules that apply to each and every museum, but there are some basic steps or guidelines or tools which can help museums in their journey of working together with ICH communities or try to integrate ICH in the museum. First question that always pops up every museum is it possible for a museum to integrate ICH in our museum policy plan? As is always the first question that we get when we get approached by museums. Yes, of course it is, if you're ready to do the work. Now, what is the work? If you want to work with ICH, and this is the preliminary work that you do before the exposition, before the project, is that you have to know that working with ICH communities comes with many responsibilities and challenges, but also with great opportunities. It's not a project on the side, although it can happen through projects. And what we mean with that is that you have to have a holistic approach on working with ICH. You have to consider every side, have many people, many different profiles of museum staff working with these people to come to an integral and holistic end result.
or, well, not an end result, or establish a relationship with these people. So museum has to respect the boundaries, but also the wishes and especially the voice of the people that are practicing this heritage. But of course, this can have some challenges because you're still working within an institutional setting with your own responsibilities, constraints, and opportunities. You might have some great ideas, but they might not be possible because of budget or of personnel or of time. Or maybe you can't step outside the boundaries or the walls of your museum. And most of ICH things don't happen in museums. They happen outside of museums. How are you going to work with that? How you're going to set that up? Those are things you have to consider first. So first you need to have a certain awareness of ICH and ICH communities. You have to know what it is. You have to ask yourself, does a museum staff know what it is? Do your researchers or even your volunteers know what it is? Intangible can mean many things, but intangible cultural heritage is always a living heritage. It's a transitioning of the knowledge and the crafts and the practices from one generation to another, and allowing it to be dynamic and to change from one generation to another, to keep it standing and still living in the modern day world. Then you can ask yourself, do we as a museum have elements or ICH present in our museum already? And do we know how to handle it? With this, you also have to consider that a museum can never be the owner of ICH. So you might have some elements, by which I mean photos or objects that are used in a craft, or maybe some videos or testimonies or interviews. Those are all elements of documenting ICH, which is also a good practice at itself, of course, but you don't own the heritage itself. So do you know this? Do people working with your collection know this? Do people who are registering this or putting it on social media know this? All these tiny things you have to consider. Then, if you want to work with ICH communities and you don't know and don't have any idea, you can start asking yourself, do we know which ICH communities are present around us? What is possible within our museum when we think about budget, space, and subjects. Just a mental mind map that you can make and write down even before you start working with them. And the most important question, do we want to work with ICH communities? So you can have the financial means, you can have enough personnel, maybe you can even find some linkage points in the subjects or a collection itself. But do you want to work with ICH? Do you want to take on this challenge within their own context, space, and boundaries in a participatory way and within the current international frameworks? That's the most important question. If you don't, okay, that's fine. Not every museum has to work with ICH communities. That is completely fine. But if you do, you have to be aware of what ICH is and how you work with it or them at all times. It's an intense, but also a very rewarding process. Then another thing is, do we know what safeguarding measures are? As I put a picture here, it's not putting something in a display cabinet in an exhibition and write a little museum text about it or cementing it as an object in itself. No, there are many, many safeguarding measures, which makes it a little bit easier for museums to start integrating ICH or working with ICH. Maybe Jorijn has told them in the previous session, but you have identification or definition, inventorying, documentation, transmission, education, promotion, and so forth. But the most important for me when I see museums starting working with ICH is the awareness raising, knowing what it is and informing your staff and even informing your audience of what it is. That is one of the most important steps you can do. So if you have thought about all this, I'm sorry, I have only 20 minutes and I want to say as much as I can. So you've decided that you want to work with ICH communities, maybe you have a general idea, but now you want to know the steps of how to tackle this. Yeah, here we have some brainstorm
sheets that we have made, which I think Joreen might have given already. If not, go to the IMP website here and you will find all the tools there. We have some brainstorm sessions about what ICH can be relevant to your museum itself. Create a mind map on a whiteboard, decide on the relevant criteria, make a selection, focus, and conclude. This might look like a lot of work, but trust me, it does work. It really works. We have used it in our plans for the future ICH Included project. And one of the museums of the Living Labs was a modern art museum who just stepped into the project thinking, you know what, we might want to look at if ICH is possible for us, for our museum. We don't know, we're going with an open mind. And once they started working with the other museums, with us, once they knew what ICH was, once they were aware and started to using these brainstorm sessions, brainstorm sheets, it finally clicked like, oh my God, we are already doing something with ICH. We are already safeguarding a practice within our museum boundaries. And from there on, it kind of snowballed and snowballed into something bigger. And they are now going to set up a bigger project with another heritage cell and going to look for more ICH communities with whom they can work. Another one is, okay, so you now know which ICH you can include in your museum, but now you want to know who to involve when working with ICH communities and how intense do you want this collaboration to be. As you can see, there are many types of participation levels, what your priorities are, and with whom you want to do it. That's all the choice of your museum. The thing is that when you're, of course, working with people, that you have to be honest about it. If you are going to consult them on something, but you still have the final say, then you have to tell them that up front or even after, look, this is what we did with your input. Or you can go the opposite way and say, here's an empty space, do your thing. We'll help you with everything practical, but you can have your own space, maybe to work on your crafts, maybe to make an exhibition of your own, maybe to have some moments where people can visit the craft making process, and so forth and so forth. So these elements, as I said, are actually really, really helpful, such as a criteria, as a plan of action. They're a really great way to start this process. And it also provides elements that you can integrate in the new updated museum collection plan, especially those relevant criteria, even ideas with what you want to do, knowing which ICH is already in your museum that you can put it in your collection plan if you want to as an extra chapter, or if you're really going for it, you can, of course, use a holistic approach and say, we are going to regard our collection as intangible and tangible. We have our objects, and then we have our ICH, and they deserve the same treatment. So we're giving them a 50-50 budget, personnel, and so forth, which one of the other Living Lab museums, actually 2 Living Lab museums, have decided after the plans for the future project, it's what they're going to do. As I said, they were a great way to do this, but you also have to know that the ICH work goes further than working with the collection alone. As I said, involve as much museum staff as possible and always involve the ICH community. Then we have made some inspiration sheets. The workshop has developed some inspiration sheets with some useful questions to use during the brainstorm session if you're having difficulties thinking about what can we do, what type of projects, what type of safeguarding measures are actually useful. Use them to draft your plan of action. And of course, further awareness about what ICH is and how to work with these communities. These will be available in a PDF. I think Emilia might share them, I'm not sure. If not, you'll probably get them after the webinar. So we have an inspiration sheet
on ICH and vision and policy. How is it embedded in your museum? And we have multiple categories here. We have people, transmission, the doing, the exercising of the heritage or the craft or the knowledge itself. And then we have the spatial element of past, present, and in the future. And here you also have some examples or some suggestions on how museums can go to work with these ICH communities, but also which stance you can take on if you want the ICH community to be heavily involved or not, then you can use this one. We also have an inspiration sheet on presentation. How do you present ICH? How do you visualize it? I surrounded the most important ones that we thought with the yellow dots. And the thing is that you can do so many things that it is easier and more useful for your museum to try to do this than when I would just give you examples, because it might not have been applicable in your own situation, that you don't have the budget or you don't have the people to do it. But if you have this, then you can make out your own plan and make up your own plan and go for it yourself. And then we also have one for projects and activities. How do you set up these collaborations? How do you set up public activities with ICH communities? Again, with the different elements that can give you some inspiration. Then, of course, I have the practical examples, which I'm unfortunately not going to be able to show you, but these are the videos of the Living Lab museums. And then if you want even more information about this, more information about this and about their testimonies on how the project went and how exactly they did things, then you can go to this website, which is kind of like a dynamic knowledge hub. It's a living publication that we're going to keep updating with more practices, more safeguarding measures, more examples, and more testimonies from within the museum, looking at ICH and working with ICH communities. These are some more pictures. You can see diversity in practices on what we did. And if you want even more inspirations for safeguarding measures, then we have a register of inspiring examples, which we which we set up with the Flemish government. And these are measures that we have looked at together with the communities and with the Flemish government and said, okay, these examples are so great that we put them in this register for everyone to have a look at. It looks like everything is in Dutch, it is, but you can translate it into any language you want. And if you have any more questions, then you can always ask me. This is my email address, the site once more, and I thank you for listening. I'm going to stop sharing now. Thank you, Shana. Thank you so much. So I shared the inspiration sheets to the chat, so you can all download it if you want, and I will also share it after this webinar, so you can download them also later. Yes, thank you so much. So next we have comments. Yes. Time for comments. Yes, Kirsi and Reetta are there. Okay, great. So we have Kirsi Ojala and Reetta Lepistö from the Taco Network. Yeah, hello, yes, everyone. Hello. Shana, nice to meet you. Nice to meet you. Yes, and let's wait. Let's have some time for questions after your presentation. So you can start, Reetta and Kirsi. Thank you. And Shana, thank you for an inspiring keynote. It was very good to hear the cases and examples and Living Lab examples from Belgium. And Taco Network also would like to thank the organizers for giving us this opportunity to comment this wonderful keynote. I think I'm going to switch off my video now because I have notes here, so I'm not looking at you, but my notes mainly. And Reetta is here as well.
We are from the TAKO network. I'm their vice chair of the network and also the chair of the pool Industrial Heritage. Earlier today, we listened to presentation about industrial heritage and intangible culture. And Reetta, would you like to introduce yourself as well? We don't hear you. I think your microphone is so muted. Sorry. Okay. Hi, I'm Reetta Lepistö. I'm working at Tampere Museums, and I'm a head person of pool of influentials and turning points. Nice to meet you. Yeah, thank you. And Reetta is in charge for the slides here. Okay, let's get started. So, most Finns, I think, know that TAKO is a network for collections management and contemporary documenting in Finland. This network was established in 2009, and it has two main modes of operation: contemporary documentation and the nationwide division of collecting duties. Within the network, we share knowledge and strengthen expertise of museum professionals safeguarding collections. We bring together colleagues in 2 annual conferences and several pool meetings and workshops. We also organize national contemporary collecting campaigns and hand out contemporary documentation award every second year. You can have the first slide, Reetta. I'm not there yet. Yes. Our focus is very often in the many aspects of daily life in this network. We are more than 100 Finnish museums actively participating in the meetings and projects. We cover the whole Finland geographically, from north to south and from east to west. All professionally managed museums are welcomed, whether they are small or large. And when I say a small museum, I really mean it. It's very much possible that the museum has 1 or 2 employees only. Most of TAKO museums focus on cultural heritage, their local or regional past and present, or they are specialized in a wide range of themes, from transportation and industry and technology to Sami culture, crafts, sports, or agriculture, and much more. The network is partly funded by the Finnish Ministry of Education and Culture, and it strongly relies on voluntary work of the collection professionals. Contemporary collecting and documenting has a long tradition, generally in the Nordic countries. We are all familiar with the Swedish Sounddoc project, which started already in 1970s. In Finland, the museums were following the Swedish lead from the 1980s on, yet I dare to argue it was TAKO network collaboration which really started contemporary documentation as the common method about a decade ago. To encourage museums to conduct contemporary documentation, TAKO organizes these contemporary campaign days every second year. During the campaign day, whole network has the same theme and same date to do field work. Many museums use the opportunity to grow their media presence this day and promote museum and contemporary documenting to the public. The first campaign day was already in 2011 with a theme of a Finnish Winter Day. It was an average Wednesday documented from different perspectives around Finland. Then the campaign had kind of break. We were busy doing other things, but we recreated in 2018 when Finland was named the happiest country in the world by the United Nations Sustainable Development Solutions Network. And then we had 37 museums to participate and do field work, for instance, at a nursing home, wedding, pedestrian street, and various workplaces.
In 2020, the first year of COVID-19, the theme was consumption and sustainability. And this time the methods were partly limited due to the pandemic, yet 47 museums participated. Enterprises, fashion, food, infrastructure, art, buildings, recycling, they were some of the topics documented by interviews, photos, videos, and more. Due to COVID-19, also online interviews were used, as well as giving the camera to the research subjects themselves. And this is something we must focus on even more in the future. We do have collaborative project with communities, yet there's a need for more co-creation and even stronger inclusion. And this is what Maria Ollila earlier talked about. She was mentioning decolonizing the contemporary documentation. Now that I mentioned COVID-19, I must add that there is an ongoing COVID-19 documentation project for nearly 60 museums right now. In most cases, the chosen phenomena is documented by photos, audios, videos, and interviews, sometimes combined with collecting physical objects. But even when collecting objects within contemporary documentation projects, the intangible aspect is always very strong. The intangible and the tangible are often inseparable kind of two sides of the coin. Next slide, please. So, since the museums are so involved with the contemporary documentation, TAKO also wants to reward the most inspiring project every second year. We welcome all projects to participate, and also others than museums can participate. This year, the winner was UPM Kaipola paper mill employees who welcomed the Museum of Central Finland to rescue document their last days at work before the whole mill was permanently closed. And here you can see the winner holding a big gift card. Now, those who know the network are now wondering, am I forgetting the network's core, the museums collaborating in 7 pools or working groups? No worries, the pools are here. Next, please. Yeah, we have thematic pools, 7 of them: human and nature, individuals and society, everyday life, industrial heritage, communications, transport and tourism, art, education and experience, influencers and turning points. And about 100 museums, more or less, participate in these pools. These working groups or pools, they have their project on their own to conduct and develop contemporary documentation. And sometimes the pools also work together. And now Reetta will guide you into this. I was muted again. Okay, thank you, Kirsi, and thank you, Shana, for your presentation. It was very interesting and inspiring. Now I'm going to tell you about one of our projects at TAKO Network. Last year, Pool of Influentials and Turning Points, a collaborative pool of human and nature, on a project called Flexible and Nimble Contemporary Documentation. And we had noted that Finnish museums have difficulties to find resources towards contemporary documentation, even though it's one of the core functions at museums. Also, the professional abilities at museums vary widely. In the largest museums, there are photographers and researchers who are able to prepare and execute contemporary documentation. And in the smallest museums,
the circumstances can be extremely different. For example, there are museums run by one person who is easily loaded by different work assignments. Then our objectives. Our aim was to provide a toolkit offering advice and guidance on how to undertake contemporary documentation projects, outline practical considerations that need to be taken into account, and provide tools and tips for actual work. So the considerations that museums make and take with regards to a flexible and nimble contemporary documentation have not been formally assessed. So therefore, the general practices needed to be defined. Also, professionally produced new material of today can enhance collections and support the sector to open up debate around contemporary issues that affect people locally, nationally, and even globally. On Taco Network museums are very welcome to join our working group, and at the moment there are 11 museums committed to the project. The working group gathers 8 times a year, and the toolkit is produced through the workshops. And each workshop consists of an introduction and a conversation part, and also collaborative work in smaller groups. And workshops emphasize the multi-professional work done in museums. Therefore, they are ideal space for peer learning and shared expertise, offering museums professionals the opportunity to learn from each other. Also, the project strengthens cooperation among museums, which enriches and strengthens interactions between museums. Also, our aim was to increase the amount of contemporary documentation by lowering the threshold to conduct. And then equality. Our aim is to ensure that every museum, big or small, has an equal opportunity to conduct contemporary documentation. And contemporary collecting can be developed to meet museums' needs and match the resources they have available. And not only work with other museums, but also to build active collaborations with different communities, as Shana and Maria told us earlier today. I will tell you about 2 cases we have done at Taco Network. For example, Kindergarten Museum collected the effects of COVID-19 on the daily life of kindergartens. They prepared questionnaire for kindergarten employees, which was distributed, for example, in Facebook. And their survey accurated nearly 600 responses, which is a huge amount on a Finnish scale. We think that by knowing the community well helped us museum to formulate questions and increase the amount of answers. In addition, the target group had a need to share their experiences when COVID-19 situation was acute, new, and fearful. The community felt that they were not noticed in a new and frightening situation, so contemporary documentation was seen as an important message that the community was respected. The other way to work with communities is to participate volunteers, and some Finnish museums have founded groups of volunteering photographers. The endeavor is to record environment, events, people, communities, and phenomena from different points of view. By this action, museum can enrich collections and support to open up debate around contemporary issues from different points of view. And if you have a look at the objectives, you can see now
of flexible and nimble contemporary documentation project, you can also see the goals of TACO network. And thank you for your attention. And now we have a question to you, Shauna, as a keynote speaker. Or should we ask Emilia if she wants to give the word for the audience first? Or are we allowed to ask? You are allowed to ask. You can ask. Let's say we have few minutes before we have a short break. So, all right. Okay, great. Go on. Yeah, we were wondering about how to measure these intangible projects and topics around it. You also mentioned something about measurements and criteria. I'm afraid that there was no time to go into that very deep. So would you like to open up that a little bit? Actually, we are very keen on hearing if you have done some contemporary documentation and studied the impacts of these contemporary documentation projects. Well, first I want to ask a question again. What do you mean exactly by measuring? Is it to account for the budget and the people that the personnel that you're? Yeah, that's the question. Because we are, well, I can't say that we are constantly discussing about it, but it's something we kind of every now and then say that, yeah, we should have criteria and we should measure everything we do better to be able to kind of show data to those, for example, who provide the money for us. And we find it kind of challenging to collect data. Of course, we can collect the number of the museums participating and the project done and people who participated, but really, how can we reach the real impacts? How do you measure awareness or the awareness rising or revitality? Well, that is also something that is still a question for us as well. This project was actually the first step in making museums think about it in a grand scale. And that was one of the things that you don't want to cement ICH into something that you can measure, because then you lose its dynamic character, which of course is a problem for a museum, because you need to be able to show it to the people that are paying you. So this is actually one of the questions that we want to work on further. We are still having this learning network. We're still planning to have more sessions with this learning network and to enlarge in it. So at the moment, I don't have a definite answer for that. But if I think about it on how I would how I can see it with the museums that are working with us, is that they look at the testimonies instead of quantitative, they go qualitative. Instead of giving data, they are giving actual testimonies from the audience itself, but also from the communities that you're working with. And if you if you have made up your criteria, of course, what do we mean by that? We mean, what are certain criteria for your museum to be able to work with these communities? By that, we mean at least 5 people still practicing the living heritage, needs to be in our direct in our direct region or something like that. So it's more as criteria for the museum staff themselves on who to work with and what to work with, instead of giving it to the people on the top. But it also can give you some kind of handle as to put it in a collection plan, as to say, look, we have thought about this. We have made our map of what is present in our region, in our proximity. And these are people and organizations that want to work with us. So I think if you look at it more of a people perspective, instead of a collection
based tangible kind of viewpoint. Maybe that can answer some things, but at the moment we still have the same question. That's also one of the challenges that we are faced with. Yeah, and we have the same question to answer as well. So maybe we can collaborate a little bit in the future. Certainly. I would be happy to. We invite you to our learning network. That would be great. Great. Was there another question, or did I just forget one? No, I think that was the whole. Okay. Thank you for answering that. So is there more questions for Sanna or Reetta or Kirsi? I think we are a little bit late of our time, so if there's no questions, we can go on. Or Leena, do you have? Very quickly, big thank you to Shana for joining us. We are really happy that we can also share the wisdom and all the lessons learned you've been doing. I mean, you've been doing really good and hard work for so many years on this. So thanks a lot for you and Joreen for joining us, and also to inform you that we have been making our own set of inspiration cards, and we have translated your workshop basis. But the newest I haven't seen myself either. So, but maybe we'll translate that one as well then later. And thanks a lot for Kirsi and Reetta for your excellent presentation and on the good work that the Taco Network is doing. So thanks a lot. Thank you for having me. Bye-bye. Thank you. Thank you. Thank you. Joo, hei, nyt ollaan sen verran aikataulusta myöhässä, että pidetään kuitenkin nyt varmaan pieni tauko. Jos me pidettäisiin semmoinen 5 minuutin tauko kuitenkin nyt tähän väliin, ja sitten jonka jälkeen Seija Hall tuolta Käsityömuseosta kertoo sitten vähän heidän toiminnastaan tuon nykydokumentoinnin parissa. Eli 11.35 jatketaan sitten vielä päivän viimeisillä esityksillä. Ton nauhoituksen taas päälle. Eli nyt meillä olisi taas aika kuulla sitten muutama esimerkki täältä Suomen museokentältä. Eli seuraavaksi meillä olisi vuorossa sitten amanuenssi Seija Hall Suomen Käsityömuseosta, ja Seija kertoo meille sitten tarkemmin nykydokumentoinnista esimerkkejä tuolta Suomen Käsityömuseosta. Voit aloitella, Seija, ole hyvä. Tervehdys. Hetken laitan tuon videon päälle, mutta sitten laitan sen pois, niin näkyy toi koko näkymä tuossa tuolla. Tosiaan olen Seija Hall ja työskentelen täällä Jyväskylässä Suomen Käsityömuseossa amanuenssina, ja meillä on sitten vastuualueena tallennusdokumentointi ja tutkimustyötäkin. Ja ajattelin heti laittaa tälleen marraskuisena päivänä niin ihanasti tuonne Hailuotoon ja kesäiseen päivään. No, kuva on otettu vuodelta 2008. Ja mä niin kuin tämän esityksen sillä lailla kerron ensin vähän meidän omasta nykydokumentoinnista ja yhteistyöstä myös yhteisöjen kanssa. Ja sitten toinen on tällainen, mitä me tehdään yhteistyötä museologia oppiaineen opiskelijoiden kanssa täällä Jyväskylän yliopistossa, mutta myös avoimen yliopiston kauttakin sitten justiinsa, ja vähän muutakin yhteistyökuvioa silleen kerron. Mutta tämä nyt johtaa oikeastaan tähän yhteen esimerkkiin, mitä me nyt aika ajankohtaiseenkin, eli hailuotolainen tikkurineule, tikkureilyluotolainen, sillä on monta sanaa, nimeä ja tälleen. Ja kun valtakunnallinen vastuumuseo ollaan, niin tämäkin on ihan yhtä lähellä meitä kuin kaikki muutkin käsityöalan aineettomat ja aineelliset alueet. No, ensinnäkin tässä voidaan mennä takautuvasti näin nykypäivästä menneeseen. Eli ihan viime viikonlopulla oli tuolla Tampereella kädentaidot-messut, ja siellä keskusteltiin juuri Anne-Maria Haapalan tikkureilypiirin vetäjän ja sitten Elina Seppäsen Taito Pohjois-Pohjanmaan edustajan kanssa tikkureijyn tekemisestä tänä päivänä. Siinä oli Tarmo Thorström vetämässä keskusteluja. Oli tosi mielenkiintoista heidän näkökulmia, että missä mennään nyt. Tikkureijuja on tehty tosiaan
voi sanoa tuolta 1800-luvun lopulta saakka. Me ollaan sitten oikeastaan dokumentoitu 80- ja 90-luvulta lähtien. Tuossa on pari kuvaa, jossa tämmöinen vanhempi rouvashenkilö on kuvassa, niin tämä haastattelu on tehty vuonna 1998 Eila Rantasuomela taitaja, ja sitten saman haastattelun yhteydessä niin on sitten saatu tuommoinen tietoja jo tämmöisestä villapaidasta museon kokoelmiin, mutta silloin me ei vielä saatu sitä kokoelmiin. Se oli tämän rouvan Kälyn eli miehen, tai siis hän on Käly tälle tämän omistajalle, eli siis miehen veli oli käyttänyt tuota paitaa, joka näkyy hyvin kuluneelta. Siinä on keskellä sitten se jo meidän perusnäyttelyssä, jonne me saatiin sitten se 2000-luvun alussa. Se on semmoinen rakkaus- ja ystävän villapaita, eli sen tarina on tallennettu sitten meidän museon kokoelmiin. Ja samoin sitten 2008, kun käytiin tuolla tutustumassa Hailuotoon, tuossa toi kuva ihan vasemmalla, niin on tuon Risto Rantasuomelan, jota haastatellaan tuolla sitten taas ihan vielä hänen edossa ollessaan 91 vuonna, niin me ollaan saatu sekin kokoelmiin tämmöinen haastattelu, että tämmöinen rypäs tähän tikkuripaitaan on liittynyt jo vuosikymmenten aikana, mutta sitten just tässä keskustelussa, mikä käytiin viime viikonlopulla, niin sovittiin, että on tarkoitus tätä nykytilannetta tallentaa, koska jos mitä, niin se on tosi elävää perinnettä. Facebook-ryhmässäkin on semmoinen 2300, jos muistan oikein, niin noita jäseniä. Eli aineeton käsityökulttuuriperintö ja museotyö tosiaan liittyy vahvasti yhteen. Ja tuossa on näitä määritelmiä, mitä aineeton kulttuuriperintö sivuilla käsityötaidoistakin kerrotaan. Ja tosi mukavaa on ollut sitten tehdä yhteistyötä myös käsityöringin tiimoilta jo 2015 vuodesta saakka. Kuten Leenakin kertoi siellä, että näitä rinkitoimintaa on ollut ja se tosiaan vahvistaa sitten sitä yhteistyötä. Tosiaan kun ollaan tämä valtakunnallinen vastuumuseo, niin toi nykydokumentointi eri puolilla Suomea, niin se on ihan tämmöistä, voi sanoa, perustoimintaa, mutta totta kai siihen on aina resursseja mietittävä ja varattava ja tälleen. Aiemmin oli tällaisia vähän projektiluontoisia, esimerkiksi just se alueelliseen käsityöläisyyteen liittyviä tallennuksia on tehty jo tuolta 80-luvulta saakka, mistä lähtien me ollaan täällä Jyväskylässä toimittu. Ja sitten 2000-luvulla on käyty saaristorannikkoalueella Porojäljellä pohjoisessa ja sitten eri taideteollisuusyhdistyksiä on sitten myös tutkittu ja ihan erilaisissa näyttely- ja kokoelmatyöhön, niin kuin monessa muussakin kaikissa museoissa tehdään tätä nykydokumentointia kyllä. Ja noistahan oli jo mainintaa näistä yhteistallennuksista, mitä Takokin tekee. Tässä on nämä ihan laajat Onni-museo ja kuluttaminen. Ja tottahan toki sitten just myös tähän korona-ajan käsillä tekemiseen, niin siihen lähdettiin silloin yhdessä käsityörinkitoimijoiden kanssa, niin silloin 2020 niin huhtikuussa, ja meillä on silleen, olisiko 150 vastausta, eli ei vastauksia oikeastaan, vaan kirjoituksia käsityöstä ja koronasta. Ja samoin myös valokuvia tekemisestä, että siellä on hyvin koskettaviakin asioita, mitä siellä ihmiset ovat kertoneet selviytymisestään sitten korona-ajasta käsillä tekemisen avulla. Mutta mä tuossa nyt just tässä otan esimerkiksi yhteistyön näiden museologian oppiaineen opiskelijoiden kanssa, mitä me on tehty no ihan ensimmäiseltä 1995, mutta sitten aktiivisemmin on 2000-luvun alusta saakka tehty. Vuosittain opiskelijat toteuttaa itsenäisesti tai sitten pienryhminä tämmöisiä
opinnäytetöitä, harjoituksia. Ja meiltä tulee ehdotuksia, just viime viikolla laitoin ehdotuksia taas 10. Me mielellään otetaan semmoinen 3-5 kappaletta, koska sitten niin kuin valmiita, mutta ehdotuksia annetaan ajankohtaisista teemoista, mitä tuossa kohta laitan vielä esimerkkejä. Ja sitten yhdessä niistä valikoituu sitten ja miltä kannalta valitaan. Tässä on esimerkiksi tämmöinen Popper-yritys vuodelta 2008. Siinä on kuvaajatkin laitettu sitten ylös, mutta että siinä tallennetaan tuota prosessia, mitä käsityöhön liittyy ja yrittäjän tai sitten joku muu ajankohtainen käsityöhön liittyvä teema. Eli opiskelijat sitten perehdytetään museon tallennustoimintaan, eli minkälaista nykytallennustyötä ja miltä kannalta meillä tehdään. Nyt ensi tammikuussa on tämmöinen yhteinen tapaaminen, katsotaan mitä tulee, sitten taas uusia teemoja. Tässä on sitten semmoiset slaidit, mitä mä niin kuin näytän yhdessä muiden henkilökunnan kanssa ja kerrotaan esimerkiksi, että valokuvauksessakin meillä on sitten just se kiinnitetty huomiota, että muistetaan myös katsoa että miltä se näyttää tekijän näkökulmasta, ei pelkästään niin kuin sieltä ulkoa käsin, vaan miltä tekeminen näyttää. Tässä nyt sattuu olemaan kaikki tekstiilejä, mutta ihan olkoon sitten vaikka puuseppä tai joku tämmöinen suutari, niin miltä se näyttää. Ja samoin ihan nämä perustiedot, mitä tuossa nyt näkyy, että merkitään kuvaajat, ajat ja tämmöiset. Mutta nämä käydään sitten lävitse, koska näille opiskelijoille tämä voi olla ihan ensimmäinenkin kerta, kun tekee dokumentointityötä. Ja tässä kenttätyöt tosiaan ihan koostuvat havainnoinnista, haastatteluista ja valokuvauksesta. Ja se on perustoimintaa ja oli ihana tuossa katsoa just, että mitä tähän mennessä, kuinka paljon on tämmöisiä erilaisia teemoja tallennettu, niin kyllä niitä tuli silleen 80. Viimeisin oli tämmöinen käsinkirjoja, joka tekee lippuja ja viirejä ja tämmöisiä, niin voi sanoa, että on ihan uhanalaista tällaista just se käsityöhön liittyvää elävää perinnettä. Täytyy sitäkin seurata, mutta hienoa, että ollaan saatu haastateltua ja talteen tämä. Ennen 2016 tehdyt tallennustyöt, niin niistä sitten oli tämmöinen pieni projekti meillä, että niistä tehtiin tämmöiset tiivistelmät verkkoon, ja sitten siitä lähtien opiskelijat ovat tehneet isompi raportti tulee, josta he tekevät tiivistelmät ja valitsevat tietyt valokuvat, jotka sitten laitetaan verkkonäyttelyyn, verkkoympäristöön. Tässäkin tulee vähän muutos, se tulee tämmöisen myöhemmin WordPress-pohjalle, mutta tällä hetkellä on vielä tämmöinen niin kuin oma erillinen juttu. Ja raportti- ja kuva-aineisto sitten jää museon arkistoon niin kuin laajempanakin, mutta siellä on semmoinen pieni yhteenveto. Ja tosiaan tämä aika hyvin tukee sitten tätä, eihän meillä olisi itsellä mitenkään mahdollista noin laajalti tehdä tämmöistä eri puolille Suomea suuntautuvaa tallennustyötä ja tämmöisiä pieniä spotteja. Tuossa on radikaaleista ristipistoista Tampereelta, sitten on Käspaikkapiiristä Jyväskylässä ja sitten opiskelijoiden Artebio käsityöpiiristä ja Sukkapiiristä. Tulevaisuudessa tosiaan julkaisukanava varmaankin on Craft Stories-sivusto, mihin me ruvetaan keräämään. Se on ihan tässä lähiaikoina muutaman kuukauden sisällä julkaistava tämmöinen kokonaisuus käsityöhön liittyvä, missä sitten monet risteävät. Se on semmoinen kohtauspaikka, minne nämäkin varmaan jaetaan. Tässä on myös muutamia mahtavia esimerkkejä ja oli pakko ottaa näitä kuvia tähän just se, että näkee minkälaista tosiaan tämä laaja tallennustyö voi olla, että siellä on esimerkiksi, olikohan toi 2011 vuodelta, niin just se kirvesmiehen tallentaminen, kädentaito ja vaativaa juttua, tai sitten kynttiläntekijä
sormikkaan tekijä. Ja tässä on sitten pari esimerkkiä, mitä nyt oli ehdotuksena justiinsa sinne tälle vuodelle. Kehräämöt Suomessa, tuossa äsken kun oli tuossa tikkuröijyistä puhetta, niin melkein alkaa olla suomalaisesta villasta, mikä esimerkiksi siinäkin just on se, no sanotaan nyt vaatimuksena, niin melkein alkaa jo pulaa olla. Eli hyvästä Suomenlampaan villasta maksettu jo 6 € kilolta uutisoidaan tuolla, ja villanjalostajat etsivät kilvan kotimaisia sopimustuottajia, mutta siellä on vielä semmoisia pieniä haasteita, mutta tätäkin nyt halutaan tallentaa. Tai sitten Heavy Metal Knitting-tapahtuma Joensuussa on ollut pari kertaa nyt livenä. Tuossa viime vuonna jäi välistä jostain syystä, mutta taas tänä vuonna oli, niin tässä kuitenkin toteuttajien haastattelu, välttämättä se ei aina kesällä onnistu opiskelijoilta ihan sitten tämä paikan päälle meno, mutta niin kuin tämän tilanteen, että kuinka kaikki sujuu. Siellä on tosiaan osallistujia ympäri maailmaa. Eli museoilla on monia mahdollisuuksia tämän aineettoman kulttuuriperinnön tallentamiseen, joko omaehtoisesti tai sitten yhteistyössä esimerkiksi museologian oppiaineen kanssa tai muiden, niin kuin just se oli hienosti Husson Katariina sieltä Riisasta kertoi, että suunnitelmissa on tämä, oliko se ortodoksi opiskelijoiden, muistaakseni ortodoksien teologien opiskelijoiden kanssa, mutta muidenkin kanssa niin yhteistyö. No, meillä on myös museokumppanien kanssa tehty yhteistyötä ja sitten on verkkoalustoja, esimerkiksi oli just tuo muistele.fi verkkoalustan kautta oli tämä korona-ajan käsillä tekeminen, mutta myös koulutukseen liittyviä yhteistyökuvioita on siellä tullut. Ja sitten tulevaisuudessa Craft Stories-sivuston kautta. Mutta tässä olisi minun esitykseni tältä kertaa ja tälleen aika pikaisesti laitoin, että päästään tähän aikatauluun sitten. Joo, hei, kiitos Seija. Kiitos tosi paljon. Kiva vielä tämä lopun tiivistys tässä. Onko Seijalle kysymyksiä? Chattiin ei ole nyt tullut kysymyksiä. Joo, mutta kiitoksia. Joo, kiitos tosi paljon Seija. Jos ei tässä kohtaa tule nyt kysymyksiä, niin meillä olisi sitten vielä viimeisen museoesimerkin aika, eli Kristiin tuolta Vantaan taidemuseo Artsista tulisi kertoa vähän tästä performanssitaiteen tallentamisen haasteista. Moikka, sä ootkin siellä paikalla. Hei, joo. Kiitos, että saan tulla pitämään tämän puheenvuoron ja hei vaan kaikille minunkin puolestani. Joo, ole hyvä. Joo, eli mä oon tosiaan Kristiina Langenauer ja olen näyttelyamanuenssina Vantaan taidemuseo Artsissa, joka sijaitsee Myyrmäessä. Ja paitsi että performanssitaiteet kiinnostaa ihan henkilökohtaisesti, niin Artsihan on vuodesta 2016 erikoistunut performanssitaiteeseen katutaiteen ja graffitin ohella, joten tämä on ihan siitäkin syystä lähellä sydäntä tässä museotyöntekijänäkin. Ja mullakin on aika lyhyt katsaus tässä, joka pohjautuu itse asiassa tekstiin, jonka mä kirjoitin Suomen muinaismuistoyhdistyksen vuosikirjaan, joka ilmestyy tänä vuonna, ja sitten Taideyliopiston Live Art and Performance Studies maisteriohjelman juhlakirjaan, joka ilmestyi viime viikolla. Eli jos kiinnostaa nämä asiat vielä enemmän, niin niistä löytyy sitten myös enemmän tietoa. Ja performanssi, no sitä on luonnehdittu eräänlaiseksi läsnäolon taiteeksi, mutta se on aina paennut määritelmiä ja uudistanut itseään. Ja ehkä näistä syistä se on koettu myös vähän hankalana, varsinkin tallentamisen ja säilyttämisen kannalta. Mutta sen historiaa voi katsoa taaksepäin itse asiassa aika kauaksikin. Tavallaan performanssi on aina enemmän tai vähemmän ollut olemassa, mutta 70-luvulla siitä sitten tuli ihan oma taiteellinen ilmaisuväline.
Ja Suomeen se tuli 80-luvulla, tai oikeastaan legimitoitui silloin 80-luvulla, jolloin tänne tuli myös sellaiset uudet taidemuodot kuin videotaide ja tilataide. Ja performanssisanaa tai termiä on alettu sen jälkeen sitten käyttää myös vanhempaa taidemuotoja ja tapahtumia tai puhettaessa, eli esimerkiksi happeningit ja fluxus ja muut on sitten jälkeenpäin niitä alettu kutsua performansseiksi. Performanssi on onnistanut taiteen marginaalista. Osittain se on siellä edelleen, varsinkin jos ajatellaan tallentamista ja kokoelmatyötä, mutta muuten se on vakiinnuttanut paikkansa aika hyvinkin osana kansainvälistä ja suomalaista taidekenttää. Ja tällä hetkellä se kiinnostaa ehkä enemmän kuin koskaan, tai ainakin ennen pandemiaa. Maailmalla on hyvin paljon festivaaleja ja biennaaleja ja taidenäyttelyitä ja museo-ohjelmia, jotka keskittyy performanssiin. Ja 2000-luvulla esimerkiksi Tate Modernissa ja MoMassa on perustettu ihan omat osastot performansseille, ja siellä toimii omat kuraattorit, jotka on keskittynyt nimenomaan performanssitaiteeseen. Osittain tämä kiinnostus performanssitaiteeseen liittyy varmaan siihen, että se on hyvin tapahtumakeskeinen taidemuoto, ja tapahtumat on ehkä asia, jota museotkin enemmän ja enemmän pitää ohjelmissaan, ja ehkä museoita myös, tai ajatellaan, että museoillekin tulee pitää erilaisia tapahtumia. Toisaalta se on myös tapa rikkoa sitä totuttua näyttelykäyntiä, eli vaikkapa kestollisilla performansseilla, jotka saattaa olla monen päivän tai tunnin kestoisia, jolloin kävijät, heidän liikkuminen ja miten he on tottunut olemaan tilassa muuttuu. Ja ehkä myös tulee se, että kävijä ei välttämättä pääse näkemään ihan kaikkea, mitä näyttelyssä tapahtuu, eli miten nämä asiat sitten voidaan tehdä uudella tavalla ja miettiä uudella tavalla. Se on myös ehkä taidemuoto, jonka avulla voidaan eri tavalla tuoda esille vaikkapa tekijöitä, jotka ovat olleet taiteen marginaalissa, tai sitten sellaisia tarinoita ja yleisöä, jotka ei ehkä niin paljon museoissa ole olleet. Ja tässä nyt tarkastelen näitä Suomessa toimivia museoita, Nykytaiteen museo Kiasmaa, HAMia, Porin taidemuseo ja Vantaan taidemuseon Artsin kokoelma- ja performanssinäkökulmasta. Ja lisätietoa tässä löytyy siinä katsauksessa, joka löytyy siellä Suomen museot vuosikirjassa. Nämä museot on valikoitunut tähän sen takia, että joko ne on performanssiin erikoistunut enemmän tai vähemmän, kuten Pori ja Artsi, tai sitten ihan asemansa ja kokonsa takia. Esimerkiksi Emma on jäänyt tästä pois, koska siellä ei tällä hetkellä performanssi ole vielä ajankohtainen. Mutta suuri kiitos kaikille kollegoille, jotka näissä museoissa on auttanut keräämään tietoa heidän kokoelmista. Minulla on tässä kuvana Anna Kadian uusi teos, Letters to Paul. Ja mä otin tämän kuvan ihan sen takia tähän, että se on teos, joka tapahtuu TikTokissa. Eli kertoo ehkä vähän siitä, että performanssi valtaa koko ajan uusia alustoja ja uusia paikkoja. Esimerkiksi some on yksi paikka, missä performanssia tapahtuu tänä päivänä. Ja tämä kuva on itse asiassa Artsista, meidän tämänhetkisestä näyttelystä, jossa teos on esillä näissä puhelimissa, eli kävijä, joka ei ole TikTokissa, pystyy katsomaan teosta sieltä. Varmaan yksi suuri syy siitä, miksi performanssitaide on pitkään ollut poissa taidekokoelmissa, on se, että perinteisesti on ajateltu, että taideteoksen pitää olla olemassa riippumatta sen tekijästä. Eli sitten herää kysymys, että miten performanssitaidetta voikaan tallentaa osaksi kulttuuria ja taideperintöä tätä säilyttämistä vastustavasta luonteesta huolimatta. Ja miten sitten meidän taidemuseokenttä on huomioinut tätä taidemuotoa. Itse asiassa museot on ollut hyvin tietoisia ihan 60-luvulta asti esittävien taiteiden noususta. Ja 80-luvulla taidemuseo tai museokenttä ja performanssitaide on alkanut lähentyä todenteolla, johtuen esimerkiksi siitä, että performanssia alettiin tallentamaan silloin entistä enemmän, esimerkiksi videolle ja valokuviin, sillä silloin
tallennusteknologia se tuli halvemmaksi, eli yhä useampi henkilö pystyy sen ostamaan. Ja 90-luvun lopulta lähtien niin performanssitaide on oikeastaan institutionalisoitunut, mikä tarkoittaa sitä myös, että historiallisia performansseja, jotka yleensä tunnetaan vain erilaisten dokumentaatioiden kautta, niitä alettiin myös elävöittämään ja jopa tulkintamaan. Esimerkiksi Kiasmassa on ostettu 90-luvulla varsinkin vanhempia videoteoksia 60- ja 70-luvulla, jolloin silloin nimittäin herättiin siihen, että näitä teoksia pitää hankkia ennen kuin ne häviävät kokonaan. Mutta huolimatta siitä, että performanssi on ollut aika ristiriidassakin monien museoiden pitkäaikaisten käytäntöjen takia, niin siinä vuosituhannen vaihteessa museot alkoi hankkimaan entistä enemmän performanssia kokoelmiinsa. Ja tässä minulla on itse asiassa kuvana tämmöinen Karolina Kuchan Nadmi Dupa-instituutiossa teos. Tämä on osa tämmöistä kolmiosaista kokonaisuutta. Ja tässä on tämmöisiä pieniä esineitä, jotka kävijät saa ottaa itse asiassa mukanaan. Ja jokaisessa tuommoisessa paperilapussa on pieni score, eli pieni ohje, jossa kävijä saa sitten itse toteuttaa performanssin ohjeiden mukaisesti. Ja performanssien tarkastelua taidekokoelmissa, siinä on oikeastaan kaksi asiaa, joka vaikuttaa siihen, miten niitä voidaan katsoa ja mikä tavallaan ehkä tekee siitä vähän haasteellisen. Yksi on se, että eri aikakausina näitä teoksia on lueteltu hyvin vaihtelevasti. Ja esimerkiksi Kehyksen taideteosten luettelo-ohjeessa ei ole lainkaan pääluokkaa performanssi. Ja tätä luettelointia käyttää hyvin monet taidemuseot, esimerkiksi Porin taidemuseo. Ja tämä tarkoittaa, että performanssiteoksia voi löytää esimerkiksi mediataiteen, installaation, veistoksen tai valokuvan pääluokkien alla. Ja sitten näitä on tietysti luokiteltu eri tavoin riippuen, mitä materiaalia performanssiteoksessa on. Onko se videomuodossa, valokuvan muodossa, kuuluuko siihen myös esineistöä tai vaikkapa asuja. Se voi olla hyvin monimuotoinen dokumentaatio myöskin. Ja itse asiassa tästä syystä Porin taidemuseo on tehnyt tämmöisen oman performanssiarkiston, D-Ark nimeltään, jota he alkoi tekemään vuonna 2013 Tehdas ry:n kanssa, joka on esittävien taiteiden yhdistys ja joka edistää esittäviä taiteita. Ja tätä D-Arkia on sitten tämän jälkeenkin kehitetty jatkuvasti yhdessä performanssitaiteen kentän kanssa. Performanssitaide, kuten sanoin, uudistaa itseään koko ajan, eli se on koko ajan ehkä vähän edellä museoita kaikessa, mitä se tekee, joten näitä asioita pitää koko ajan tavallaan kehittää eteenpäin ja pysyä jotenkin mukana. Ja sitten toinen asia on se, että performanssitaiteen suhteen sen suhde dokumentaatioon on myös hieman hankala. Eli kun performanssitaidetta kerätään ja talletetaan, se on yleensä arkistoaineistoa tai dokumentaatiota, joka se voi olla tosiaan hyvin monimuotoista. Ja siinä herää sitten se kysymys, että mikä aineisto on sellaista, että se on enemmän tutkimuskäyttöön olevaa, esimerkiksi kuraattoreille tai tutkijoille. Mikä taas on sitten sellaista dokumentaatiomateriaalia, jonka voi näyttää uudestaan vaikkapa näyttelyssä yleisölle. Performanssiteosten määrä kokoelmissa on hyvin hankalaa laskea, tai aika hankalaa laskea näistä edellä mainituista syistä. Esimerkiksi Kiasmassa on noin 50 performanssiteosta, josta suuri osa on videoita, tai suuri osa on dokumentaatiota ja niistä suuri osa on videoita. Heillä on noin 8000 teosta, eli tämä on hyvin pieni osa heidän kokoelmaan. Hamissa performanssiteoksia on noin parikymmentä, niistäkin suuri osa on erilaisessa dokumentaatiomuodossa, esimerkiksi ne voi olla myös kuvailuja.
tai teos voi olla performatiivinen, esimerkiksi sillä voi olla joku elinkaari, jolloin se muuttuu. Nämäkin saadaan laskea performanssiteoksiin. Hamissakin on 9000 teosta. Heidän kokoelmassaan suurin piirtein. Porissa on vähän enemmän teoksia juuri tämän D-Ark-dokumentaatioarkiston takia. Siellä on noin 300 tallennetta tai aktualisoituja dokumentteja. Ja Porin taidemuseon kokoelmat käsittää muuten noin 2200 teosta. Meillä täällä Artsissa on 3 performanssiteosta. Kaikki on videomuodossa ja joihinkin kuuluu esineitä myös meidän kokoelmassa. Ja meidän kokoelma muuten käsittää noin 10 000 teosta. Tämä kuva tässä on yksi meidän kokoelmateos, eli Roy Vaaran ja Beate Linnen 5, johon kuuluu sekä dokumentaatio itse performanssista että sitten näitä esineitä. Tänä päivänä museot kerää performanssiteoksia lähinnä 2 eri tapaa. Aikojen kuluessa nämä tavat on vähän vaihdellut, mutta tänä päivänä suuri osa materiaalista, joita kerätään, on dokumentaatiota ja lähinnä videota ja valokuvaa. Minulla on tässä Antti Ahosen valokuvia. Tässä on tämmöinen näyttelynäkymä, jossa on hänen performanssidokumentaatiota 20 vuoden ajalta. Ja vieressä on Tanja Brugueran teos Tatelin's Whisper 5, joka on ollut esillä Tate Modernissa ja kuuluu Tate Modernin kokoelmaan. Ja tämä on niin kutsuttu konseptiteos, joka on semmoinen ehkä uudempi tapa ja ehkä tapa, joka vaatii vähän enemmän notkeutta museolta. Se perustuu siihen, että erilaisten dokumenttien ja ohjeiden kautta pyritään toistamaan teosta. Eli teos koostuu erilaisista ohjeista, jonka avulla sitten se voidaan esittää aina uudelleen ja uudelleen. Yksinkertaisimmillaan se voi olla A4, jossa taiteilija on kertonut teosten keston, kuka sitä voi esittää ja mitä esiintyjät siinä tehdään. Tässä Brugueran teoksessa on 2 ratsupoliisia ja sitten väkijoukkohallintatekniikkaa ja yleisö. Eli siinä on 2 ratsupoliisia, jotka on Tate-turbiinihallissa näitä väkien joukkohallintatekniikoita käyttäen saanut yleisön sitten liikkumaan eri tavoin. Ja tämä on teos, jonka voi toteuttaa uudestaan ainakin niin kauan kuin Lontoossa on ratsupoliiseja. Kun puhutaan konseptiteoksista, niin mainitaan yleensä semmoinen taiteilija kuin Tino Segal. Häntä pidetään eräänlaisena konseptiteoksien pioneerina. Ja hän ei anna kirjallisia ohjeita, vaan hän antaa aina suullisia ohjeita museolle. Ja hän itse asiassa kieltää niiden kirjoittamisen. Hän pitää sitä sopimusrikkomuksena. Eli hän opettaa kuraattoreille, museotyöntekijöille teoksen suullisesti ja sitä sitten käytetään, kun teosta tehdään uudestaan. Mä keskeytän täältä ihan nopeasti, että ihan muutama minuutti vielä aikaa. Niin... Okei. Joo, hyvä. Sitten näiden tapojen lisäksi on esimerkiksi viime aikoina ajateltu, että myös voisi kerätä sosiaalisen median kautta yleisön jakamia videoita tai muuta tallenteita, kun he on käynyt katsomassa performanssiteoksen tai näyttelykävijöitä haastatellaan heidän kokemuksista, ja sekin olisi tapa ikään kuin arkistoida ja tallentaa performanssiteoksia. Tämä konseptiteos tallentaminen tarkoittaa myös yleensä sitä, että museon byrokratia ja museon tavallaan rakenteet, jotka on hyvin pitkälti tehty sitä varten, että on olemassa esineitä, jotka pysyvät suurin piirtein samanlaisina ja niitä voidaan liikutella paikasta toiseen, niin tällaiset teokset vaatii sitten aika paljon erilaista ajattelua. Yleensä pitää ehkä palkata esiintyjä ja miettiä, että mitä kaikkea materiaalia meillä pitää olla, mutta teos voidaan esittää sillä tavalla, kun taiteilija sen haluaa.
Mutta muutama sana tässä lopuksi siitä, mitä tapahtuu juuri nyt ja ehkä tulevaisuudessa. Performanssi ja museot on tosiaan aina toiminut vuorovaikutuksessa toisiinsa. Performanssi on saanut alkunsa ehkä siitä, tai lähinnä siitä, että taiteilijat halusivat kritisoida ja ikään kuin vastustaa taidemaailmaa ja varsinkin taideinstituutioita ja taidemarkkinoita. Toisaalta ilman taideinstituutioita ja taidemuseoita ei olisi ollut mitään, mitä kritisoida. Ja museot taas sitten on omalla toiminnalla myös ollut mukana määrittelemässä sitä, mitä performanssi on ja mikä on performanssiteos. Esimerkiksi se, miten teoksia esitellään näyttelyssä. Miksi esimerkiksi performanssiteos on vaikkapa valokuvanäyttelyssä tai jossain muussa näyttelyssä. Miksi se näytetään valokuvana eikä videona. Tai miksi se on live-esitys eikä dokumentaatio. Kaikki nämä vaikuttaa myös siihen, että mikä ajatellaan ikään kuin teoksena. Kiasma on luonut tämmöisen teostestamentin-pohjan mediataiteelle, ja heillä on tarkoituksena, tai ainakin haaveena suunnitelmissa, että sellainen tehtäisiin myös performanssiteoksia varten. Eli kun ajatellaankin, että ostetaan performanssiteos, niin ruvetaan myös miettimään, että mitkä kaikki tiedot esimerkiksi tarvitaan, jotta performanssiteos voidaan säilyä, esittää uudelleen tai mikä muoto se sitten onkaan. Mutta ylipäätänsä performanssitaiteen tämä erityisluonne on tiedostettu todella hyvin taidemuseokentällä ja pyritään koko ajan siihen, että löydetään uusia hyviä käytäntöjä ja tapoja liittämään kokoelmiin tai säilyttämään performanssitaideteoksia ja mahdollisesti esittämään niitä uudelleen. Maailmalla tätä asiaa on mietitty hyvin kauan. Esimerkiksi Tate Modern, josta hetken aikaa sitten puhun, niin on miettinyt näitä asioita jo 20 vuoden ajan ja erilaisin tavoin pyrkinyt sitten tuomaan näitä asioita eteenpäin. Ja ehkä se, mikä performanssiteosten tallentamisessa on, että aika tapauskohtaisesti jokainen museo miettii näitä hankintoja hyvin niin kuin yksityiskohtaisesti, koska ne on niin monimuotoisia, että mikä on tavallaan tällä hetkellä museon mahdollisuudet säilyä ja ottaa vastaan näitä teoksia. Mutta tässä oli oikeastaan se, mitä mä olin ajatellut teille tänään kertoa. Mielellään saatte kysyä ja kommentoida. Ja tässä mä laitoin viimeiseksi itse asiassa 2 näyttelyä, jotka täällä pääkaupunkiseudulla juuri nyt ovat esillä, ja molemmat keskittyvät performanssiin. Eli meillä on esillä Huokoinen Ele-näyttely täällä Taidemuseo Artsissa, ja Hamissa on tämmöinen Comeback as a Flower, jonka lähtökohta on Hamin kokoelmissa olevat Anna Mendietan performanssiteokset. Ja tuossa on myös mun yhteystiedot, jos joku myöhemmin haluaa olla yhteydessä ja kysellä jotain. Joo, hei, kiitos Kristiin tosi paljon. Tosi kiva, että saatiin myös tätä taidemuseoiden näkökulmaa näihin webinaareihin nyt. Niin. Joo, täällä on chatissa hei käyty jo keskustelua ja Eeva Mustonen Teatterimuseosta on laittanut viimeisimmän kommentin, että hyvin lähelle performanssia. Performanssia sijoittuu esitystaide ja rajanveto on paljolti tulkinnallistakin. Esitystaidetta tallennetaan Teatterimuseossa. Joo, tosi kiinnostavaa. Tästä saisi varmasti paljon lisää keskustelua ja juttelun aihetta. Joo, hei, nyt meidän on pakko mennä vielä eteenpäin aikataulussa, että päästään lopetteleen ajoissa. Kiitos Kristiin vielä tosi paljon sulle. Joo, jos sä pystyt lopettaa sen näytön jakamisen, niin mäpäs laitan tuon nauhoituksen jo tässä kohtaa